Yes. Okei, rakkaat keskusteluohjelman kuulijat, ennen kuin aloitamme päivän jakson, niin haluan vain kertoa, että nyt ovat keskusteluohjelman paidat tulleet myyntiin keskusteluohjelma.fi. Tadam. Mainos päättyy. Saanko mä ilmaisen? Saat, mutta meidän pitää tilata se, kun meillä ei ole himassa, tai mulla ei ole himassa niitä. Damn, son. On semmonen, jos on piilovittaus kannabiksen polttoon. No huhu. Se on semmonen, jossa on, kannustetaan keskusteluohjelman kuuntelemiseen. Ja sitten on semmonen, jossa fisu oli mallina, jota myydään yllätyspaitana. Onko siinä fisun kuva? Oh. Sen mä haluun. Siis siinä paidassa ei ole, mutta sitä paitaa on kuvattu fisun päällä. Okei, okei. Sä et saa sanoa ääneen, mitä mä näytän sulle nytten, koska katsojat ei tiedä, mitä siinä paidassa lukee, koska se myydään yllätyspaitana. Mutta tää on se. Kova. Okei, niin sitten mä näytän sulle ne kolme, niin sitten lähetän sulle. Mä katsoin tuota fisun jaksoa joku 5 päivää sitten illasta. Se on mun mielestä Suomen GOAT haastiksi. Ai jaa, okei. Ihan sairas. Fisti puttaa kyllä semmoista tiedettä siinä, että pitäisi mun mielestä kaikkien katsoa. Tai ainakin itse tälle artistina, kun katsoo sitä jaksoa, niin fissu aika hyvin kyllä selittää, että miten tiedät, se artistin mieli toimii ja näin. Niin. Joo. Joo. Fisu on niin spessutyyppi ja sitten nyt se on semmoisessa, niin kuin musta tuntuu, että se meininki ei ole muuttunut yhtään, vaikka se on silloin ollut, tai vaikka siitä vielä taaksepäin, niin se on ollut enemmän silleen räppäri-identiteetti ja nyt se on satamatyöntekijä ja musta tuntuu, että se meininki on ihan täysin sama. Joo, se on spesiaali äijä tässä maailmassa. Joo, ja sitten mä tapasin sen vaimo ja lapsen myös ja jotenkin ihan super siisti meininki. Kyllä, todellakin. Hei, Aleksi Lehikoinen, tervetuloa keskusteluohjelmaan. Kiitos, kiitos. Lyhyesti alkuun, kuka olet, mistä tulet? Artisti nimellä Gettomassa tunnetaan Jyväskylästä on Kortepuheesta kotosi. Tehnyt tunnetuksi Suomen kartalle sitäkin ehkä jonkun verran tässä alalla. Joo. Jotka kuuntelee räppiä, niin varmaan meikäläisin tietää. Mitäs sitä muuta siihen? Kuinka monta vuotta taaksepäin pitää mennä, että vaikka kuuntelin räppiä, niin ei silti tiennyt, kuka on Gettomassa tai Aleksi Lehikoinen? Se vähän riippuu, että millä tasolla. Et, ollenkaan. Ehkä U-geimmat myyrättiin, sit, kun 2012 voitti räppi SM. Mm. Sitten siitä vähän niin kuin vähemmän UG-tieri, mutta silti edelleen UG-tieri, niin ehkä ties silleen Vellamo LP jälkeen. Vellamo LP tuli 2014, joo. Ja sitten sain esiin PMEille sen jälkeen, ja Chosen One tuli 2016, niin se on varmaan viimeistään semmoinen, että suuri osa räpin seuraajista kyllä siitä lähtien tiennyt. Ja ehkä 2019 lähtien varmaan, kun Diplomaatti tuli, niin todennäköisesti suuri osa suomalaisen popmusiikin tai urbaanimusiikin seuraajista ehkä on sitten tiennyt, mutta siitä vaiheesta lähtien. Et mennyt vähän pieniä tasoja koko ajan eteenpäin. Mutta hurja ajatella, että niistä räpin SM:istä tulee kohta 10 vuotta. Jep. Monta vuotta sä oot nyt? 28. 28, niin sä oot tullut 18. Juuri ja juuri täysi-ikäinen. Mutta sä et ollut julkaissut vielä mitään, se oli vaan semmoista niinku... Mulla oli EP. Ulkona, joo. Mikä sen nimi oli? Vaatekaappi EP. Okay. Niitä mä tein ehkä 40 levyä, CDR, poltettu omalla tietokoneella ja olin painoviestinnällä koulussa, painotuotteet tehtiin, niin painoin itse niitä kansia ja niitä askareltiin sinne CDn sisään ja sitten myin niitä. Onko sulla niitä tiedostoja olemassa enää? Kyllä, ne jossain. Musta tuntuu, että jengi on vuotanut ne biisit myös, tiedät, se jonnekin YouTubeen ja tälleen, mutta siellä on yli 2 hyvää biisiä sillä levyllä. Ja tää on siis tehty ennen Räpi SM. Joo. Joo, eli siis niinku 18-vuotiaan. Joo. Niin on, sulla on toi painopintakoulu, eli se on vähän sama kuin mä oon opiskellut graafista suunnittelua. Niin ja mä olin just siellä suunnittelupuolella myös. Mutta sitten niinku mä suunnittelin niitä ja pistettiin eteenpäin, niin painajatyypit siinä toisella puolella painu sitten. Niin just aina. Okei, 2012, sitten 2014 Vellamo EP. LP. Eiku niin, Vellamo LP, niin totta. Siin. Joo, siinä oli kuitenkin 11-12 biisiä. Onko siinä jopa 14? Ja yksi kitti siinä, eli olisiko siinä 12 biisiä, yksi remiksi ja yksi kitti. Ihan vanha kun on rap-levy. Jos muista oikein. Ja se tehtiin Rubenin kanssa jo. Kyllä, kyllä. Minä ja Ruben ollaan siis tehty ihan ensimmäinen mun biisi koskaan. Mä oon tehnyt sen Rubenin kanssa. Ja myös tällä hetkellä viimeinen biisi Viimeinen biisi myös on tehty Rubenin kanssa. Ja just vieteltiin perjantaina Rubenin 30V-synttäreitä tossa siellä niin Vellamos, missä Rubenin porukoilla, missä on aloitettu tekemään mussaa. Ja sit mietin, että no, et nyt me ollaan tunnettu niinku puolet mun elämästä, mä oon tuntenut Rubenin sit jostain 14-vuotiaasta lähtien. Joo.
Ja sitten se, että niin kuin, okei, kyllähän ihmiset tietää Rubenin vaikka pelkästään sitä adlibistä, mikä biiseissä soi, mutta sitten musiikin sisällä, niin Rubenilla on ollut oma ura siinä samaan aikaan, että se ei ole tehnyt pelkästään sulle, että se on alkanut tekemään koko ajan. Nyt siltä viikko sitten se tuotti Burna Boylle biisi ja meni Afrikan lista ykköseksi. Onko sillä joku agentti, joka myy sen biittejä tuolla jossain? Ne Duna Fountainille, MDS-firma. Niin. Joo, just niin, siellä on just Santeri ja Ruben on tehnyt sen biitin. Ja semmoset jätkät Oulusta kuin Off and Out, ne taitaa olla 19-20-vuotiaita. Ja ne oli tuottanut sulle myös jotain. Kyllä, nämä on tullut ekaan kerran yhteen, nämä kolme tyyppiä. Kalamieslevyllä on Houkutukset, Flanelle ja Kaksovinen, niin siinä on noin Off and Out, MDS ja Ruben tehnyt, niin nyt sama tiimi teki just Burna Boylle ton biisin. Niin. Joo, Rubenkin menee eteenpäin, Santeri menee eteenpäin, joo. Ja Santerihan on niin kuin suomalaisista tuottajista varmaan melkein pisimpään rampannut ulkomaille. Kyllä, ainakin nykyisistä. Niin, joo. Näistä moderneista joo, kyllä. Hip-hop-tuottajista. Okei, 2012 Rapin SM:n jälkeen te aloitte tekemään Vellamo LP:tä. Kyllä. Oliko sulla jo siinä vaiheessa, okei, se Rapi SM oli varmaan myös vaikuttanut siihen, mutta oliko sulla jo siinä vaiheessa, että tätä tehdään laajemmalle yleisölle kuin Kortepohjalle? Mulla oli urasuunnitelma. Mihin kuului se, että Räppi SM:stä lähtee mun ura, että se on mun biografia alku. Ja mä niinku, aina usein sanonut, että mä tykkään mallintaa mun uraa niihin, ketkä on tullut mua ennen. Ja katsoin, että minkälainen legacy niillä on ja minkälaista uraa ne on rakentanut. Et vaikka pikku äijästä pitää, varmaan siitä lähtee, kun tuli netti himaa 11-12-vuotiaan, niin lukenut vaan Wikipediasta räppäreitten biografioit, diskografioit ja niin kuin koko sitä tarinaa ja haastiksi ja kaikkea. Ja niin kuin mä oon muodostanut mun päässä lapsesta lähtien semmoista kokonaiskuvaa, että minkälainen tulee olemaan räppäri ura. Ja sit mä mallasin Suomessa sitä Räppi SM-juttuun semmoisen ajatuksen, että okei, että mun lempiräppärit on Rudolf ja Are, ne on voittanut 18-vuotiaana Räppi SM:t. Ja siitä on lähtenyt niiden ura, että mä ajattelin, että okei, että mun pitää voittaa se tänä vuonna, että mä haluan aloittaa samalta mallilta. Se antaa mulle se MC-stämpin sinne ura-alku, että okei, tää jätkä on legitti MC nimenomaan. Ja se rakennus lähti sieltä, eikä siitä, että nyt on pakko saada heti joku hitti menee niin kuin ennäs läpi. Vaan ensin pitää maksaa ne duusit ja saada ne kannukset, että okei, tää jätkä on oikea MC. Koska silloin se tarkoitti jotain niin kuin mulle. Joo, ja musta tuntuu, että se koko rap-kulttuurille tai niin kuin suomalaiselle rap-kulttuurille, niin se tämän 10 vuoden aikana se skene on muuttunut aika vitusti siitä, että kun joku alkaa räppää nyt, niin sitten tietyllä tavalla se haave on se niin kuin eka julkaisu. Just niin. Ja sitten jos miettii, mä oon ollut siis 2000 vai 99, mä oon ollut Huvilateltassa, kun siellä on ollut open mic, ja siellä on ollut ritaarikunta, ja siellä on ollut Murmuri, ja siellä on ollut silleen Olariposse ja muuta, että se on ollut ihan semmoista tuntunut, että se on ollut niinku semmoista suomiräpin hiekkalaatikkoa, niin jotenkin tuntuu, että siihen aikaan ei siinä niinku ollut tietyllä tavalla näköisellä edes sitä niinku menestystä. Se ei ollut mahdollista. Niin. Ainut tyyppi, kun mä oon aloittanut, että se on varmaan ollut Cheek ja Ela, ja veikkaa, että ehkä Asaa siihen päälle, mutta ne on varmaan ollut ainoat ammattiräppärit. En tiedä, onko muitakin, saa toki korjata, mutta et, tavallaan kun mä oon aloittanut räppäämisen, niin se mun kaupallisen menestyksen tavoite silloin oli se, että vitsi, jos me voitaisiin saada 400-500 per keikka, jos meillä olisi 4 keikkaa kuukaudessa, niin sillä pystyisi elämään sillä rahalla. Joo, ja sille ei varsinkin se, että pystyisi saamaan major label dealin, niin se ei siihen aikaan ollut mahdollista millään tapaa, jos sä halusit tehdä niinku puhdasta niinku urbaani rytmimusiikin kuulosta rap-musiikkiin, vaan se piti olla aika semmoista niinku pop koko kansan filtteröityä musiikkiä tosi pitkään, että major labelit olisi millään lailla niinku kiinnostuneet, ja mä en ajatellut, että se olisi millään tapaa mahdollista edes signata mihinkään major lafka, eikä kukaan muukaan ajatellut, ja mun idolit, ketä mä katsoin, ja keistä mä otin tietty malliin, mun mentorit, että silleen just Are ja Steppa ja Krisso ja Rekkaamia, ketä mä katsoin ikinä Suomessa, että vähän niinku se isoin juttu, mihin sä pystyit räppärinä signaa, oli Monsp. Niin. Ja kaikki oli Monspilla silloin, jotka oli sillä tavalla niinku... Jos sä olit Monspilla, sä olit joku. Ja se oli tietty laatustämppi. Okei, mä rupesin tekemään Vellamo LP:ltä ja sit Rekami sendi sen Kepelle, että julkaisetko? Ja vastaus oli ei. Ja mä tiedän, että tähän päivään asti industryssä, kun jengi on kuullut ton jutun, niin Kepe kuulee vinoiluun tästä asiasta vielä tähänkin päivään asti. Oletko jutellut sen kanssa koskaan? En aiheesta. Koskaan.
En koskaan. Mutta aina kun mä oon maininnut ton jutun Kepeen tutuille, ne on vaan silleen, ei vitsi, mun pitää nyt vittuille. Oliko siellä mitään perusteluja, miksei? Ei ollut vaan kiinnostusta. Joo. Ei ollut vaan kiinnostusta. Kun se mikä, me ollaan sun kanssa puhuttu tästä vuosien varrella monta kertaa aikaisemmin, kun me ollaan puhuttu räppäreistä, kenestä me tykätään, ja me ollaan puhuttu räppäyksestä niin kuin sillä tavalla taiteena, niin, tai semmosena niin kuin teon sanana. Että jos miettii sinne 10 vuotta taaksepäin, jo 20 vuotta taaksepäin, niin räppäys vertautuu enemmän niin kuin, vähän niin kuin skeittaukseen tai johonkin graffitimaalaamiseen, että se on just sitä duussien maksamista. Et nyt räppäri, voidaan ajatella, että jos joku alkaa räppää, niin se havittelee sitä julkaisua ja huomiota uraa. Heti. Niin, uraa, että se on niin kuin heti. Ammattiuraa. Niin. Just niin kuin sanoit, räppääminen oli verrannainen skedeen ja maalaukseen siinä mielessä, että sä tällä tuu saamaan rahaa. Ja tätä tehdään siksi, koska tää on kivaa ja mä haluan olla parempi tässä. Just niin. Totta kai sä saat siinä jotain skenepisteitä niin. Ja jotain statusta. Että ehkä itsellekin se isoin oli, että mä haluan kunnioituksen tekijöiltä. Niin just. Niin se oli niinku tärkein drive. Ja niinku Rubenin kanssa, kun me alettiin tekee, niin meillä niinku alusta lähtien oli semmonen ajatus, että hei jätkä, et nyt laitetaan näitä biisejä ulos. Mut ei mennä mainostaa, ei tukoteta täyteen, ei tehdä niinku mitään isoa numeroa itsestään. Suotetaan siihen, että tämä musa on tarpeeksi hyvää ja ne tulee meidän luo. Et me ei haluttu olla liian wannabe, niinku try hard ja yrittää päästä piireihin ja laittaa viestejä jollekin tyypeille niinku liikaa, että hei, tuut sä tähän, saadaanko tää, voidaanko tää ja näin, vaan enemmän silleen, että luotetaan siihen, että musiikki on niin hyvä, että asiat alkaa tulemaan niinku meidän luokse ja silloin se tuntuu niinku ansaitulta silleen. Ja sit se tuntuu hyvältä, kun jossain vaiheessa nimenomaan niinku tekijät, keitä arvosti, alkoi heittää vähän propsei. Mm. Että saattoi tulla just livenä sanoa, että hei, täijä on heittänyt hyvää ja näin pois. Muistatko, kuka oli eka? Tosi iso juttu oli mulle se, että 2012 keväällä, että ei ollut räpi SM, vaan mä olin just täyttänyt 18 siinä marraskuussa. Ja niin kuin, että tuli semmoinen kultabassokerho Open Mic Touri, joka kiersi Suomeen. Ja se soi radios. Ne tuli Jyväskylään. Siellä oli Solone, Kosola, Jodarock, MC Särre. Ja mä muistan, kun mä näin ne jätkät, että ei vitsi, että nää on nää jätkät, että sinne heittää. Ja me mentiin siihen jonoon ja sit oli, että no niin, nyt saa tulla junnut heittämään. Ja mä menin sinne heittää ja me räppäiltiin niinku niitten kaa. Ja oli vielä jatkotillalla baarissa, nekin tuli radiosta, kävin räppää. Ja sit illan päätteeksi just, että Solone ja Kosola. Särre ja Jodaki oli silleen, että hyvä meno, mutta Solone ja Kossu, sä tiedät, että ne on niin sympaattisia niin kuin nallekarhuja. Ne oli vaan silleen, että getto massa, sä oot kova jätkä, että sä oot hyvä heittää. Ja mä olin silleen, että jes, että Solone sanoi, että mä oon hyvä niin kuin heittää. Ja se merkkasi tosi paljon. Ja sit kun ne tuli keikalle pitkin sitä ja seuraavaa kesää, niin aina mentiin sinne keikalle. Ja kesken niiden keikan oli vaan silleen, massa, tiedät se bege. Joppe, ketä teitä on, tulkaa heittää. Ja me mentiin, heitettiin aina freestyliin niiden keikoille. Että ne otti niinku haltuun. Ja siitä niinku iso kiitos niille, että ne valoi muuhun semmoista itseluottamusta, että me pystyi olemaan se äijä. Ja tietysti siis Jyväskylän sisällä just silloin 2012 kesällä tuli Arelt viesti. Et jengi oli mulle se, että tee Arenkaan biisi. Mä olin se, että mä en aio sanoa sille mitään. Mutta sitten se laittoi mulle viesti, että hei, tiukkoi biisi, ei tuu tekee biisi munkaan. Niin sitten mä olin niinku silleen, että jes. Nyt mä oon niinku oikeitten jätkien silmissä joku tyyppi. Et mä halusin, että se tulee just sitä kautta, että ne tulee antaa ne propsit niinku mulle, että mä tiedän, että se on oikeeta. Et eikä vaan silleen, että mä menisin hännystelemään niinku niitä liikaa. Mutta se merkkasi mulle tosi paljon, että ne tyypit niinku antoi sen pushi eteenpäin. Joo, ja kyllä toi niinku sitten sellaisen, joka ei ole koskaan ollut alakulttuurissa syvällä, on ehkä hankala ymmärtää sitä, mutta että just niin kuin mulla on vastaavat kokemukset skeittauksesta, mutta että just toi, että kun sä kasvat jonkun pienen kulttuurin sisällä ja sitten se kulttuuri on ainoa, mikä merkkaa sulle, ne, ainoat, ne ihmiset, jotka on siinä, se on ihan sama kuinka pieni se skene on, mutta ne ihmiset nousee niin kuin ylennettyä asemaan. Ehdottomasti. Ja sitten kun sen hatunnoston tai propsin tai moikkauksen saa, niin se on pituus askel. Se meinaa paljon siihen. Ja mä koitan muistaa sen näinäkin päivinä. Et kun mä näen nuorempia tekijöitä, niin antaa niille sen positiivisen palautteen, varsinkin jos ne on tehnyt jotain hyvää mun mielestä. Että ei vaan oo silleen, että kattelee vähän sivusilmälle, menee pois, vaan menee vaan reilusti, että hei äijä, tosi hyvää duunia. Niin mä uskon, että toivottavasti se antaa niille jotain positiivista energiaa jatkaa juttuun. Joo.
Mutta meidän pitää varmaan mennä siitä vielä sitä Räpin SM:stä vähän taaksepäin, kun sä sanoit siitä, että sä olit alkanut lukemaan niitä Wikipedia-biografioita ja muita. Milloin sä muistat ensimmäisen kerran ajatelleeksi, että vitsi, räppääminen olisi siisti? Mä kirjoitin mun ensimmäisen säkeistön 8-vuotiaana, joo. Muistatko, mitä siinä oli? Joo, mä sanoin, että mä pistän sellaista settiä, että se on saletti, niin kuin pikkutytöllä letti tai kuin video on kasetti, koska mä oon bisnesmiehi isolla B-llä. Mä kuulin aina omaa aikaani E-llä ja sit mä en muista, miten se jatkuu, mutta toi oli se alku. Yes. Ja sit mä menin mun friendin luo ja sitten että siellä oli semmonen mankkanauhuri. Kenet sä olit kuullut, joka sai sut räppäämään? Ai kuka sai mut räppäämään? Niin. Minä. Ei, mutta ketä sä kuulit ja olit silleen, että mä haluan tehdä tota? Ai mä haluan räppää. Niin. Fintelligenssi. Okay. Ja kyllä se tossa flows kuulee. Niin. Se on ihan elastisen kuuluu. Niin tämä kuulosti joltain Elan verseltä. Mm. Mut ei paha 8-vuotiaana silleen. Ja nyt kun mä mietin, että mä pysyin biitis ja näin. Mm. Sitten mä menin ja räppäsin se mun friendin mankkaa. Se oli nauhalla. Jengi nauroi mulle, koska ei kukaan räppänyt tai kuulunut räppiä. Et, joo Allu, miten sinne sun räppiit? Et, joo. Sitten mä olin se, että no, mä lopetan tää. Että tästä ei tullut hyvää palautetta. Sitten mä lopetin sen. Mut jossain mun mielen pohjalla oli semmonen siemen niin kuin aina vaan, vitsi, että jos mä räppäisin, niin kyllä mä niinku osaisin. Hmm. Kyllä mä osaisin. Et se oli joku alitajuinen juttu, mitä mä mietin, mutta mä en silti ikinä harkinnut, että mä räppään. Mutta kun mä täytin niinku, 16-17, niin Jyväskylässä jotkut muut tyypit rupesi just räppää. Ja mun frendi oli silleen, että ootko sä kuullut näitä? Ja mä olin silleen kuuntelija, mä olin silleen suutui, että tää on ihan huono. Tää on huono. Ja sanoin silleen, tee itse sit paremmin. Mä olin silleen, niin teenkin. Ja sit mä olin sovin vaan mun friendin kanssa semmosen tyyliin betsi, että mun pitää tehdä tänä vuonna biisi, kun mä menin niinku lukion toiselle luokalle. Ja sit mä mietin, että mistähän tää hommaa lähestys. Ja sit Ruben on semmonen äijä, että mä olin tavannut, kun oltiin pelailtu vähän korista ja chillailtu jossain pihalla joskus. Ja sit mä kuulin vielä toiselta tyyliltä, että Ruben tekee nyt biittei. Ja menin kattoo YouTubesta ja ne oli vaan sairaan kovia. Ja mä muistan, että mä soitin vaan Rubenille, että hei. Et pitäisikö niinku chillaa, että mä haluan nähdä, miten sä teet näin. Se oli vaan silleen, että joo. Ja me chillattiin pari kertaa ja mä katsoin, kun se niitä biittejä teki. Ja sit alkoi hiihtoloma 2011 silloin alkuvuodesta, just mä olin 17-vuotias. Ja muistan, se oli minä, Joosu, J ja Ruben. Ja me just tyttöneen vierekkään kolme äijää siinä Rubenin koneelle. Sit Ruben oli silleen vaan niinku, että pitäisikö heittää freestyle? Silloin oli kauhean nälkä saada jengi heittää niinku niihin biitteihin. Niihin sen biitteihin. Et pitäisikö heittää niinku freestyliin. Sitten vaan Joosua oli jo, se heitti jo, ja se alkoi heittää, ja sitten Rubenkin alkoi heittää. Niin kuin Rubenkin räppäs vaan freestyle, ja sitten mä niin kuin kolmantena mä aloin räppää, ja sen jälkeen kun mä alettiin räppää, se ei vaan loppunut. Me räpättiin koko ilta, sieltä oli Rubenin porukat, niin kuin porukat oli poissa, me oltiin siellä koko hiihtoloma. Mä olinkin vaan yöllä nukkumassa, tuu aamulla takas, ja biitti lähtee soimaan, ja me vaan räpättiin. Iltaa asti ja sit jengi tuli kylään ja tietsä, jengi toi sinne ja tinttas bissejä ja mitä ikinä ja piettiin hauskaa. Ja mä vaan räppäsin ja se viikko, kun me oltiin niinku räpätty vaan se koko viikko, niin se oli vaan done deal. Se oli silleen, että nyt me tehdään biisi. Mä alan kirjoittamaan ja mä alettiin kirjoittaa meidän ekaa biisi. Julkaistiinko se? Joo, Vellamo Anthem oli sen nimi, se tuli YouTubeen ja sitä ei oo enää siellä, mikä on ihan hyvä asia. silleen, että Ruben asui siellä Vellamos. Se on niin, kuin niin pehmeä paikka kuin voi olla, semmoinen vanha omakotitaloalue, missä on kaunis puisto keskellä. Mä haettiin tämmöstä hauskaa kulmaa, että kun Jyväskylässä oli Are ja Chriso aloittanut teineen, niin oli semmoinen bändi kuin Kakkaavat Gangsterit. Ja ne teki tämmöstä parodia-gangsta-räppiä, että joo, lowriderilla ammutaan sun drive-bylla, kun tuut Laajavuoreen, mikä oli siis ihan täyttä niin kuin vitsiä näin. No me fiilattiin niitä, niin me pöllittiin se koidis. Että okei, että räpätään siitä, miten rankka meistä Vellamo on. Ja sitten me tehtiin se biisi, ja sitten Roope oli heti laittamassa sitä YouTubeen, ja se oli niin ladassa, se oli silleen, niin Allu, että millä nimellä sä räppäät? Ja sitten mä oon vaan 30 sekkaa. Ja sitten jostain mun frendi joskus oli heittänyt se, ja jostain syöverissä tuli vaan silleen, että gettomassa. Ja sitten mä muistan Ruben vaan, ihan paska nimi, laitetaan vaan Allu. Mä vaan, ei, laitan gettomassa vaan, mä laitan gettomassa, a.k.a. Allu. Mä olin silleen, että laita. Ja sitten se oli siellä. Ja siitä hetkestä lähtien mä oon ollut gettomassa. Tiedätkö, mistä se masa tuli, koska se ei ole edes tien, mä olin mun frendi, jokin nimi on Veeti, Veetille propsit. Mä en sitä muistaaks äijä, mä olin vaan chillaa. Jyväskylässä semmonen paikka kuin Mäki Matti. Ja Veeti vastasi puhelimeen ja sanoi, että me ollaan tässä gettomassa huudeilla. Ja mulle tää oli jotenkin niin ratkiriemukas asia, että se vaan pintti mun aivoihin silleen, että ei vitsi, mistä sä keksit noin hauskan nimen niin kuin Mäki Mattille silleen.
Ja mä asuin just silloin, olin muuttanut KP:stä Mäkimattiin asumaan ja Vellamo sijaitsee just Mäkimattissa, niin mä olin siellä, että no hei, mä edustan tällä nimellä nyt sit niinku, joo. Tyhmä nimi, mut sit kun mä mietin, niin silleen Cheek ja Elastinenkin on aika yhtä hönttei nimeä kuitenkin. Niin, mitä se Papru T sanoi, että se oli paperitiikeri alusia. Niinku, että ne on tommosia teininä heitetty jotain juttuja ja sit. Mut nyt en mä usko, että just kun joku kuulee ekaa kertaa, Kettomassa, mikä Kettomassa tää pe... Mut hetken päästä, kun sä sisäistät, niin se nimi merkkaa vaan tai brändi. Sä lopetat niin sen kuulemisen ja analysoinnin, niin sä oot vaan, aa tää naama, aa tää tyyppi. Joo, ja niitä on maailman historia täynnä, niin kuin sekä artistin nimiä että yritysten nimiä tai muuta. Että sitten kun se saavuttaa tietyn pisteen, niin sitten se lakkaa niin kuin tietyllä tavalla merkkaamasta. Just niin. Ja just niin kuin äsken keskusteltiin 2 Chainsin alkuperän, niin oli Titi Boy. Just niin. Ja sitten Titi 2 Chainz. Mun pitää vielä tehdä se biisi, mutta että mulla on ollut tää Kaarle Suuri. Kaarle Suuri. Musta se on aika hyvä räppinimi. Se on hyvä. Pitää tehdä vaan se biisi. Okei, okay. Sit sä menit sinne Rapin Suomen mestaruuskilpailuihin aloittamaan sen uran. Joo. Ja sitten kun sä mietit silloin, että okei, tästä alkaa mun ura, onks tähän mennessä kaikki asiat, mitä sä keksit laittaa siihen uralle, toteutunut? Enemmän tai vähemmän, joo. Kyllä. Mitä sä muistat, mistä sä haaveilit? Mä haaveilin siitä, että mä haluisin olla goatti tai legenda samalla lailla kuin vaikka Suomessa on vaikka Rudolf tai samalla lailla kuin Jenkeissä on Nas. Mä vaan halusin olla Suomen Nas. Ja Vellamo LP on tullut sillä ajatukselle, että Nas oli 20-vuotias, kun se julkaisi Illmaticin. Mun on pakko tehdä Suomeen Illmatic, että tämän pitää olla uskomaton klassikko. Et kun katsotaan 15 vuoden päästä mun diskografiaa, että siellä pohjalla on semmoinen vankka tiiliskivi, mihin kaikki niinku beissaantuu silleen. Et se oli niinku se mun ajatus siinä. Joo, se on se, mitä mä haaveilin. Ja se, että mun haave oli, että mä haluaisin muuttaa suomi-räppi siihen pisteeseen, että niinku kaupallisesti toimiva suomi-räpp, tai kuunneltu suomi-räpp, voi soundiltaa niin kuin olla sitä suomi-räppiä, mistä mä tykkään, tai sitä räppiä, mistä mä tykkään, koska jenkkiräppin soundi ei toiminut Suomessa kaupallisesti. Ja mä haaveilin siitä, että voisinko mä olla se äijä, joka tuo tämän jutun tänne isoksi, ja lähdin seuraamaan niin kuin sitä hommaa. Ja sen takia niin kuin, mä ikinä hypännyt mihinkään nopeisiin menestysjuniin messiin. Välissä mä just mietin, mä muistan, kun oli vaikka ei sit lähtenyt biisit ja ei lähtenyt biisit. Ja mä muistan, kun oli just Vellamo tullut tai silleen, siinä aikaa mä muistan, kun vaikka 13 mä sanoin mun kämpikselle Van Hagenille, että nyt toi trappihomma nousee niinku tuo. Vanhemmat nimeä lapsia on Kettomasaksi Van Hageniksi. Rekalle. Mutta oli niinku silleen, että nyt tää trap-homma nousee tuolla Jenkeissä. Ja mä aistin, että se on tullut Suomeen. Että seuraava äijä, joka tekee tarpeeksi hyvin, että trappiin tulee räjäyttää pankia. Mä muistan, mä olin se, että pitäisikö olla se äijä. Sitten mä olin vaan se, että kun mä en oo se äijä. Ja sit kun mä näin Tippa tein kaksekkaa sinkkuun, mä olin silleen, siinähän se äijä on. Ja se oli se äijä. Ja sit mä jäin... Ja kaskain päällä, ne räppäs kaskain päällä siihen kalla videolla. Se oli niin vitun siistiä, kun jonkun vanhemmin... Se oli kovaa menoa, ja sit tuli 2014, se äijä poppas, piung! Ja mä olin tuolla UG's tälleen. Ja sit mä vaan raavin tälleen itteen, ja olin silleen, että vitsi, et oisko pitänyt olla se äijä. Että täällä mä oon nuolemassa näppejä vaan. Ei mulle kukaan lafka soita, ei kukaan mitään. Et jos mä olisin ollut toi äijä, että mä oon laittanut niin paljon töitä tähän, no ei sit loppupeleissä tarvinnut, tai tiedätkö niinku sille. Ja just fiilaan siis Tipan juttuun, mutta mä vaan meinaan, että mä en ollut se äijä. Mä en ollut se äijä, että mun piti jahtaa vaan sitä niinku jotain toista asiaa, mitä mä koin, että mä haluun tuua sen Nas Jay-Z kulman niinku. Kun siihen mennessä periaatteessahan renesanssi oli ollut sitä räppiä melkein. Joo. Ja sitten sen jälkeen ne alkoi poppautumaan. Kyllä. Niin kun Fintelligence lähti sen ekan levyn jälkeen, seuraavissa oltiin jo silleen tosi mimmi-rap, bile-rap, bisse, tai niin kun siis se semmoinen niin kun tietyllä tavalla meidän bosse bailu-rap, joka alkoi jo elämään tosi paljon ulos. Mutta sanoisin, että sekin oli silti hyvin autenttista. Että olihan se just sitä, mitä joku Jiga olisi duunannut. Tai silleen, että se oli kuitenkin sitä jenkkikamaa, mutta ehkä just... Toi meni silloin läpi, mutta sitten Royal Familyt ja muut tuli ja jatkoi sitä, mutta sitten sen jälkeen kun iski se lama, niin ei mennyt enää niinku tavallaan ns. Uskottavan räppiräppiin kuuluneen räppi niinku läpi sitten ehkä silleen Suomessa kuitenkin. Joo, ja sitten Royal Familyssä oli se Jor 123 kulma, joka oli silleen niinku tosi kaupallinen jäbä ja kiinnostunut kaupallisista ulottuvuudesta. Niinku
vaikka Pikku G luultavasti oli kuunnellut niitä samoja räppäreitä, niin sitten jo siinä vaiheessa, kun Pikku G tuli ulos, niin siihen oli laitettu se tietyllä tavalla poppikulma päälle. Mä en ehkä ikinä ole ihan hirveä, on jotain biisejä, mutta niin kuin, että Cheekin soundi on semmoinen, mitä mä en ole ihan hirveästi fiilannut, mitä se on tehnyt. Että se on ollut aika hyper semmoista niin kuin suomimusatyyppistä. Mutta sitten mä luin se äijän niin kuin kirja. Ja mä kasvoin niinku arvostus sitä äijää kohtaan siinä mielessä paljon, että kun se selittää siitä, että lafkat antoi fudut jokaiselle suomiräppärille, radiot ei soittanut, keikkapaikat ei buukannut. Että kukaan ei uskonut siihen, että sä voit suomiräppärinä tehdä ammattia. Niin että se oli vaan se äijä, joka tyyli yksi jonkun elankaan niinku usko siihen, että tää pystyy menee läpi. Ja sit se rupes vaan puskemaan läpi niin kuin, että nyt tehdään kaikki mitä mahdollista, että tää räppäri ammatti voi olla totta. Mm. Ja sit rupeskin tulee keikkoja ja soittoja ja niin kuin muuta. Niin siinkin mielessä, että se on niin kuin vähän sit kuitenkin kantanut semmoisessa pimeässä paikassa semmoista soihtua, että mihin kukaan ei ole uskonut. Niin sai taas niin kuin sen siellä radios nousee, niin miettii silleen, että okei, että no myöhemmin mäkin olen hyötynyt siitä niin työstä, minkä se on tehnyt. Joo. Niin kyllähän vaikka Tsiikki isoimman menestyksen kohdalla ei enää ollut niin paljon sitä räppiä, mihin on jotenkin kasvattu. Yeah. Siihen oli tullut niin paljon se niin kuin fennoslaavimeininki, mutta kyllähän se teki ihan vitusti tilaa räpille Suomessa. Kyllä, kyllä. Ja sitten kun joku sanoi joskus vuosia sitten Cheekiin liittyen nimet Nelly, Ludacris ja DMX, niin sitten mun oli paljon helpompi ymmärtää sitä musaa. Mm. Että ai niin joo, tätähän tässä on kuunnellut. Varsinkin siinä aikaisessa soundissahan se kuuli DMX:ää paljon. Ihan sikana. Ja siis Cheekin flowssa jo äänen käytös hyvin paljon, mitkä säilyi sitten, että se loppuun asti vielä ehdottomasti. Kyllä sen sieltä pystyy huomaamaan. Joo, ja sitten just niin kuin ajattelee, mihin aikaan Cheekki tuli, alkoi kasvaa Suomessa, niin sitten just sinne vuosituhannen alkupuolelle tai ekalle vuosikymmenelle osuu just kaikki nämä Nelly-jutut ja Hot in Here ja kaikki se semmoinen niin kuin tietyllä tavalla uusi rapista kasvanut bilemusiikki. Mulla oli 2000-luvulla semmoinen aika sitten just, että mä en kuunnellut sen 2000-alun jälkeen just itsekään yhtään suomiräppiä. Mä olin vaan niin jenkkiutus ja mun oli vaikea samaistua, koska tuntui, että se suomiräp, mitä mun friendit kuunteli, oli sit semmoista rappioromanttista, niinku tosi huumeitten käyttö, sitä räppiä, jos sä muistat sen era. Mut niinku mulle se, että mä löysin Rudolfi ja se räppäs niinku jenkkibiittejä, että siellä oli breakkei alla ja samplei. Ja se, että silloin oli niitä viittauksia, että se oli pöllinyt jonkun enkunkielisen riimin, tiedätkö, Jada Kissilt tai Jay-Zilt tai jolta, ja mulle se, mä tiedän, tää on tää juttu, niin mä niinku löysin siinä, että okei, tää on mun hengeheimolainen, että tää fiilaa niinku näitä samoja juttuja, mitä mäkin, ja sit mä niinku hurahihan siihen, että okei, tää on siisti juttu, mitä tää ei, ja silleen duunaa joo. Ja olihan se siis niinku, että täytyy muistaa myös, että niinku Cheekin menestystä pohjusti myös esimerkiksi Rudolf tosi paljon. Niinku avasi semmosia tiettyjä polkuja sinne Fintelligenssin jälkeen, että sieltä rupesi kuplia jotain. Oletko nähnyt videota, jossa Cheekki tulee Rudolfin keikalle 6. linjalle? Oon nähnyt. Vitsi, se on hieno. Joo. Jos joku löytää YouTubesta, siinä ne esittää sen Kaija Koo. Joo, se Tina-kenkäbiisin. Joo. Se on niin sairas. Se on ihan superhieno. Ja sitten kun se oli vielä semmoisessa ajassa, että kukaan ei pystynyt kuvittelemaan, että Cheek ja Rudolf mahtuisi samalle lavalle. Just niin. Että oli niin semmoista niin ulkopuolelta kirjoitettua biiffiä ja kaikkea. Just niin. Se on ihan superhieno. Mutta kyllä sen aisti silleen festarin bäkkäreillä, mä aloin pääsen Steppaa ja Arenkaa 13, 14, 15. Niin kyllä se aisti sen näkymättömän muurin siinä Monspiia, tiedät sä, niinku rähinän välissä. Ihan selkeesti, että tuolla on noi, täällä on nää, ja ne ei tuu sanoo toisilleen moi. Että siinä oli selkeä, että sä oot tuolla tai sä oot täällä. Ja musta tuntui, että JVG sekoitti sen paketin. Koska, UG-räppärit oli tottunut siihen, että menestysräppärit ei heitä niille propsei. Ja menestysräppärit oli tottunut siihen, että UG-räppärit paskoi niiden päälle, joten ne ei heitä niille propsei. Yksinkertaisesti. Mutta JVGs niinku se, että ehkä Galis teki se ero. Ne teki menestys tommoseen poppipumppu-jenkkabändi. Mutta sitten, että aina kun se jätkä näki niinku UG-räppäreitä, että ei, ai, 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 ai. Ja sitten jengi onkin silleen,
tää äijä niinku fiilaa, vaikka näillä on niinku tämmönen. Ja musta tuntuu, että se rupesi jotenkin vähän sekoittaa sitä pakkaa sit siinä niinku periaatteessa tuolle, että okei, että no hei, että me ollaankin aika lähellä niinku sit loppupeleissä niinku toisiaan. Ja niinku, että se Monspin liike siinä JVG-aikaan, kun siinä oli Rudit ja Gasellit ja tiedät, se koira ja kaikki niinku Solone ja Kossu ja Juno ja semmosena niinku lössinä, tiedät, se liikentees silleen. Ja sit Gasellitkin nousi sieltä isommaksi. Ja niinku, että se kuilu siinä UG ja sen menestyksen välissä alkoi muuttua niinku pienemmäksi. Joo. Ja ehkä mä niinku muistan senkin niinku vaikka Cheekistä ja Elasta, että mä veikkaan, että niillä on, niillä on niinku vittuiltu ja ärsytetty niin paljon, että ne ei varmasti halunnut katsoa edes niinku ketään päin niinku sieltä, että sä UG-leiristä näin. Mutta sitten kun toi alkoi pehmenee, niin musta tuntui, että siinä vaiheessa niinku ehkä Ela ja Cheekikin vähän pehmeni ja saattoi tulla silleen, että hei, mitä jätkä? Ja sitten onkin silleen, että okei, että no hei. Tää on noinkin hyviä jätkiä, että tää on varmaan tässä tää juttu. Ja enää ei oo mitään semmoista niinku tommosta leiriytymistä olemassa silleen periaatteessa. Se Suomi Rap Memorabilia, siis kun Fintelligence signas Sonille varmaan 99 tai 2000 tai 2001, jotain siis tosi muinaista, niin vähäisiltä ääniltä tuli biisi nimeltä Vitun huora Sony. Tunnen tarina. Ja sitten siitä tuli joku huoltoaseman piha mylly, jossa iso H oli vetää Rudolfia turpaa. Tai eikö se, ei, tämä tarina on YO-talolta. YO-talolta? Ja se on Ela ja Rudi. Joo. Joo, joku pieni kähinä siellä oli ja siihen loppu biiffit. Sehän sanoi, Rudihan sanoi, että muistat sä Karri, ketkä oli Sony biisissä vihasi ja me jäädyttiin, kun tilanteessa tuli fyysistä. Niin. Ja mä vaan yytsin, kun Elastinen tuli antaa mulle kyytiin. Karri, ja mä vaan yytsin, what's up? Et jätkä ei ottanut mitään vastuuta. Ai ai, mut ne on goatteja, kaikki ne jätkät. Iso respect. Joo. Ja siis onpa kasvanut paljon semmoista niinku niitten välissä, kun oli tää ensi, että Fintelligence avasi tietyt portit. Aikaisemmin oli ollut Hausmylly ja Raptori ja kaikki noin. Ja sitten Fintelligence oli eka, joka teki tosissaan räppiä. Sitten niistä tuli suosittua, sitten oli UG ja suosittua. Niin sitten syntyi kokonainen sukupolvi, joka ei periaatteessa tiennyt, mitä Fintelligence oli tehnyt. Mm-hmm. Ja sitten siellä on esimerkiksi Fintelligencein ekalla levyllä varsinkin, niin siellä on tosi paljon nukuttuja biisejä, niinku hyvää. Räppiä, tosi se oli mulle ekaa räppiä, mihin mä tutustuin. Et kyllä mä näin Musa TV:ltä videoja näin vielä pienempänä, mutta muistan, että kun mun serkku sanoo mulle, että tää on kova Fintelligence, ja ne tuli TV:stä summeris musavideo, niin mä olin silleen, että oliko se Voittamaton? Okay, joo. Voittamaton on ollut mullekin eka biisi, jonka mä oon kuullut. Ja sen jälkeen se oli vaan sit räppiä pelkästään. Fiilasin Fintelligencea niin paljon ja aloin kuuntelemaan jenkkijuttuja, mitä TV:stä tuli. Ja mun serkku poltti mulle just levyjä niin kuin näin. Ja sit just jos kävi niin kuin sukulaisia, vaikka Venäjältä toi Piraatti CD, tai mun äiti saattoi synttärilahjaksi ostaa yhden CD mulle, joululahjaksi yhden CD. Ja vähän sai niin kuin musaa näin. Ja sit kun netti tuli, niin se tietty niin kuin mullisti. Sitä ennen jopa mä muistan pienä mainintana, että mulle niinku old school räppii, no nyt voidaan sanoa jo old school, mut ysäriräppiin tutustuminen, että tuli GTA San Andreas. Mä lainasin sen mun serkut, mun mutsi ei tiennyt, että se on K18, myöhemmin tuli sanomista siitä aika paljon, se lähti pois, mut mä muistan, että Radio Los Santos, ja siellä tuli tiedät silleen nothing but a G-tang, että today was a good day, ja mä olin se, että mitä nää on, että tää on niinku Tony Hawk. Ja ei, sama, GTA sama, molemmat sama, kasvattanut sama, jengiä sama, musiikin sama, kanssa ihan sikana. Unoin ton niin haukkaa luonnollisesti vielä aiemmin pleikka ykkösellä, mutta niinku, et, se oli niinku tolleenkin, että siitä saattoi pelaa jotain peliä vaan pleikalla, kun siellä oli joku hyvä. Hyvä. Se on hullu se, se B-Boy Documentary 99, mikä on Tony Hawk 2, missä on Mos Def ja High and Mighty. Se oli my shit, kun mä olin pikku äijä. Ja silloin mä breikkasin, kun mä olin 6-vuotias ja tälleen. Niin mä muistan, että mä heitin vaan se sieltä pelistä soimaan ja aloin vaan pyöriä päällä siihen olkkarin matolla, tiedätkö, niin kuin siihen tahtiin. Mä just eilen katsoin, siis toi on DJ Premier on alkanut tekemään semmoista YouTube-sarjaa, että se käy läpi vanhoja biisejä, joita se on tuottanut. Joo. Niin se on tosi siistiä. Silloin ne vanhat disketit, se puhuu aina sen disketin kautta, kun silloin se MPC-disketti. Joo. Että täällä on nämä iskut tosta biisistä ja sitten se selittää sen tausta. Niin sitten mä löysin vaan semmoisen himmeen Mos Def-biisin, että se on tehnyt, kun Craig David tuli Englannista. Se remixi, joo. Seven Days Remix. Joo, Premierin se on tekemä. Ihan sairas. Se on ihan super. Se on mä ikinä biisi. Ennen kuullut sitä ja se on niinku Craig David on laulannut siihen uudet voksut, se vaittaa siihen ne Nate Doggin, oh no, yep. Ja sitten kokonaan uudet voksut siltä ja sitten kaksi versiä Mos Defiltä, himmiä biisi. Mos Defin flow niihin aikoihin, ihan crazy. Joo, ja Black on Both Sides-levy. Mut
ihan hullu, mutta Mos Defistä sen verran, että yksi niitä äijiä, ketkä sekoitti räppiä ja laulamista joo. aivan saumattomasti keskenään. Niin kuin, että onko tämä räppäämistä vai lauluu välillä, kun se lähtee ne melodiat tulemaan. Niin ihan hullu tyylillinen suunnannäyttäjä myös. Ei ehkä saa tarpeeksi paljon propseja tosta. Joo, sekin on ollut kyllä semmoinen, että se on niinku kasvattanut kulttuuria enemmän kuin mitä kulttuuri aina muistaa. Kyllä. Okei, otetaan tähän väliin. Top 5. Tosi paha, mutta kun on vaan samoja tylsiä vastauksia. Niin. Tai on vähän se silleen mä laitan, että Nas, Jay-Z, Biggie, Tupac ja Vittone on silleen, kuka ikinä. Kenet mä uskaltaisin heittää sinne. Ketä mä laitan. Sano joku, joka ei ole yleensä siellä. Kuka on ollut sulle henkilökohtaisesti tosi tärkeä räppäri? Ku äijä ku 500 räppäriä. Niin. Mä sanon nyt jonkun uuden äijä, niin mä sanon Drake. Mä sanon Drake. Se ansait, mut ku se ei tavallaan ole sama keskustelu, ku pitää melkein jakaa sillei 80, 90, 2000, niin, 2010, niin. Tiedätkö silleen. Et jos me puhutaan kympistä, niin nythän se uusi, tiedätkö, uusi niinku kolmonen on tietty Drake ja Cole ja Kendrick silleen. Niin. Selvä homma silleen. Mut just, et vaikeit kysymyksiä. Mut joo, Drake on mun mielestä perusteltu siinä mielessä, että se laajensi tosi paljon sitä, mistä ja miten voi räpätä. Mun mielestä silleen yksi juttu, missä Drake ei tällä hetkellä saa niinku propsei, on niinku, siis vaan koko hiphopin soundin muuttaminen ja koko hiphopin niinku flow muuttaminen. Ja koko hiphopin se, että se toi tunteet hiphoppiin. Mun mielestä Drake oli about ensimmäinen, joka pystyi räppään siitä, että sillä on oikeasti ikävä jotakin se eksää. Niin, kyllä sitä oli tehty aikaisemmin, mutta ei se, samalla okei, lailla. No hei, laajempi keskustelu tossa mielessä, että Drake murs muurei, että räppärin ei tarvii olla jenkkien getosta oleva gangsta. Mitä Kanye teki ensin sitä, mutta se oli Southsideilta kuitenkin. Mutta Drake oli kanadalainen, puoliksi juutalainen äijä. Ja totta kai ensin on silleen, että hei mitä, ei me voida marketoida mitään, eihän tää myy, mutta se vaan puski sen läpi ja nyt sä voit olla vaikka Young Lean Ruotsista. Tai ymmärrät sä mitä me meinaa, että se on muuttu sitä sen kanssa paljon monimuotoisemmaksi. Että just, että katso sitä Kanye-dokkariikin, mikä just tuli Netflixiin, niin siinä tulee hyvin ilmi, että miten Rockefeller-jengi on silleen, että kun ei tätä jätkää voi markkinoida tätä jeitä, kun ei se ole myynyt huumeita, kun ei se ole tietysti tehnyt näitä juttuja, että ei ole hiphopissa kauhean cooli, että on tämmöinen nörttiäjä, että mitä kerrottavaa sillä on. Ja se laajensi ja tavallaan Drake tuli ja jatkoi niin kuin sitä legasia taas sille eteenpäin. Joo, mutta niin kuin, että mitä tulee soundiin biittei, niin kuin biitti soundi Drake ja niin kuin silleen OVO 40 muutti mun mielestä ihan täysin ja vaikka float. If you're reading is, this is too late, levy 15, niin ne float, mitä Drake heittää siinä, niin on kuultavissa niin kuin sen jälkeen mun mielestä niin, kuin niin monessa jutussa. Joo. Ja silleen, että nekin tyypit, jotka tekee niitä, tuskin tietää, että ne tuli Drake. Siellä on tietynlainen venytys jossain sanoissa, mitä se tiedät, että se saattaa niin kuin venyttää. Ja mä vieläkin kuulen jonkun flow, ja mä oon sillä, okay, toi on toi Drakein toi pitkä toi tommonen. Ja sitten niillä kaikilla levyillä, varsinkin noilla vanhemmilla Drake-levyillä, kun sieltä nousi ne hitit, ne kaikki Hold On We Going Home ja kaikki muut semmoiset niin kuin poppibiisit, niin niillä kaikilla levyillä on ihan sairaita räppibiisejä. Semmoisia, jossa se niinku tilittää ja jossa on niinku se niinku tietyllä tavalla ne syyt, miksi mä oon aikoinaan. Joo, ne barsit on myös mulle se. Mutta myös se nimenomaan, miten hyvin se äijä pystyy juglaa 2, 3, 4 ja 5 maailmaa, tiedätkö, yhtä aikaa. Että on se poppipuoli, R&B-puoli, pelkät barsit-puoli, okei, okay, trappibangeri-puoli, okei, okay, vitsi, afrobeats-puoli, silleen, että näin monimuotoinen artisti ja pystyy olemaan. Ja britti tai grimefiitit no, ja tollaset. Olit sä niinku... Kun säkin oot tehnyt niin paljon ja niin pitkään ja siitä kulmasta räppiä, että ylsikö sun kiinnostus esimerkiksi sanotaan vaikka suhteessa kieleen ja sanoihin ja runouteen ja sellaisen, niin löysit sä itseäsi kiinnostuneena esimerkiksi lukion äidinkielestä? Sait sä sieltäkin? Mä olin siellä hyvä. Mä en saanut, mä vaan pärjäsin siinä. Yläasteella mä sain aika paljon kutosia vaan äikästä. Siellä piti niinku opetella sitä teoriaa, että mä oon presence, tämä on impe. Mut mulla oli lahja kirjoittaa esseitä. Niin ja sit kun vaan lukios piti kirjoittaa esseitä. Mä olin 2 vuotta lukiossa ja lopetin, koska mä en pärjännyt matiikassa, ruotsissa, kemiassa, fysiikassa. Mä oon lahjaton niinku matemaattisissa aineissa ja ruotsi ei vaikina opetellut sitä. Mut silleen niinku, että äikästä mä sit sain vaan kiitettäviä lukios. Et se oli niinku semmoset, mä saatoin mennä tunnille. Joo, sun piti pitää tänään se puheesitelmä, Aleksi. Mä oon silleen, mikä? Okei. No pidetään jalkapallosta esitelmää ja mä sain siitä kiitettävän vaan ihan freestylin tolle. Tai kirjoittaa
kirja-arvostelut, kirja-arvio, tiiätsä. Ja mä edellisen iltana silleen, okei, mä luen ekan sivu, mä luen keskisivu, mä luen vikan sivu ja mä kirjoitan se. Ja sit siinä on K+, siinä jutussa, että mä vaan niinku osasin venyttää vaan teksteissä niinku ihan tyhjistä asioista juttuja. Et silloin mä huomasin, että on mulla taito kirjoittaa. Joo. Tykkäsit sä Rugerista? En, koska se musiikillinen ja flowlinen maailma ei ollut mua. Sieltä puuttu flow, tai silleen, eikä millään pahalla. Siis arvostan Papruun ja Pyhyn ja Tommy Shokkiin tekijöinä, mutta se oli aika staattinen flow. Sä tiedät, mikä on Papruun ja Pyhin flow silleen. Ja mä arvostan sitäkin joo, mutta silloin mä olin niin siinä tyylittelyyn, tiedätkö, Mos Def, tiedätkö, Nas, mä haluun sen multiriimiä, mä haluun sen jiggaa, tiedätkö, että se bounceailee näin. Ja mua kiinnosti se, että miten sä flowlla leikit sen biitin kaa. Niin sit kun ne biitit ei ollut niitä jenkkibiittejä, vaan hyvin suomi, semmosia, en sano siis poppi, mutta jotenkin tavallaan enemmän slaavimaisia biittejä. Ja sit kun se oli enemmän semmoista lausuntaa, niin mä olin silleen, että no en mä kuule sitä Nasia tässä. Niin sit tiiätsä, se ei vettänyt mua puoleensa sen takia millään lailla. Joo, kun se on mulle ollut aina sillä tavalla, että niinku mä kävin kattoo varmaan niitten, olisiko se ollut vika tai toka vika keikka tai Vastialla tai jotain, mutta et, niin kuin mä olin aina vähän just samoista syistä, Ruger oli pysynyt mulla aina kauempana, että tää on niin kuin, että mulla on tää lippisjuttu, että kun mä tykkään niin mennä näin. Niin. Mutta et, sitten kun mä tajusin sitä, niin mä tajusin, että että kun tää menee jo lähemmäs runoutta, että, niin kuin, että tää on sitä, mitä suomalainen perinteinen lavarunous tai kirjoitettu runous, ja sitten nehän on name dropannut enemmän suomalaisia runoilijoita kuin räppäreitä. Just niin. Niin sitten siinä on niin kuin, että harva runoilija puhuu jostain Eija Kilpi tai jotain, tai niinku räppärit, että se oli sitten taas niinku tajunnailla ja räjäyttävä siinä, että ai niin, että on tää suomen kieli ja sitten tää niinku rönsyilee jokua paikkaa. Jep. Ja sitten niinku mä ajattelen, että sun kaltaisissa semmoisissa niinku tietyllä tavalla just tohon kaikki nuo asiat, mitä äsken mainitsit, sitten tommoseen niinku riimin lyriikkapohjaiseen räppiin kasvaneet niinku tyypit, niin kyllä se niinku suomen kielen niinku silleen laidat alkaa tulla jossain vaiheessa vastaan, että sitä on pakko alkaa penkoa ja etsiä uusia tapoja käyttää kieltä. Ja sitten nyt on tullut, musta tuntuu, että räppi kasvoi niin isoksi, että siihen löytyy niin paljon eri kulmia tulla sisään. Niin nyt on sitten myös jo junnuja, joille se räppi on vaan, että tietyllä tavalla ei vaan, mutta ne lyriikat on enemmän niinku lyömäsoitin kuin tietyllä tavalla, että se on niinku se vibe. Tuli Mumina räppi kokonaan niinku globaalina ilmiönä, jossa se on lähempänä jatsia kuin räppiä, että se on tärkeämpää, miltä se kuulostaa ja mikä vibe siinä on, kuin kyllä, mitä siinä sanotaan. Joo, se on vaan just, ei mitään sanomista, pelkkä vibe. Mutta joo, Ruger oli just silleen enemmän runon lausumista. Mä en ollut mikään runopoika räppiä, vaan mä olin ihan straight up battle, freestyle, tiedätkö, MC sylkiä, tiedätkö, punchline äijä, niin sitten, että se ei vaan ollut mulle se keissi silleen. Mä olin silleen, että en mä lippi, ei mun lippis, ei bounceaa tähän tahtiin, tiedätkö, silleen. Mut mä pystyn silti, niin kuin, tiedätkö, objektiivisesti kattoo sitä niin kuin keissiä. Mun filmit haetaan, mä heitän ne. Okei. Okay. Excuse me. Moi. Tossa on tuota Waybill. Joo, hyvä juttu. Tarvitsä muuta? Ei tarvi muuta, se on. Sieltä voi soittaa sitten. Jes, no niin, moi. Paketti. Filmit lähtivät Espanjaan. Mutta olin sanomassa, että silti, että vaikka mä en tykkäisi jostain silleen, että se ei ole niinku mua, niin kyllä mä pystyn objektiivisesti katsoa sitä asiaa ja olen niinku silleen, että okei, tää on hyvin tehty ja tätä, mitä tää on. Mutta se ei vaan ole just niinku mun se juttu, mikä mua niinku viehättää silleen. Oletko löytänyt Paprun tekemisestä mitään, mistä sä saat kiinni? Totta kai, silloin hyviä tekstejä, ehdottomasti. Me fiilaan Paprun juttuun kyllä. Mutta just silloin, kun ehkä nyt myöhemmin vähän enemmän käynyt niitä läpi, kun silloin oli se vaihe itsellä, kun tuli malarian pelko, niin mä olin se, että en mä tätä voi niinku bounceaa tähän silleen. Paitsi surumielisen näköisiä naisia pystyy bounceaan kyllä. No mutta eikö se ole vähän, se ei ole ehkä niin räppibiitti sit loppupeleissä kuitenkaan. Joo, mutta sitten se ehkä kuitenkin niinku se tapa, millä eikö siinä ole joku tasabiitti, semmonen Weekend vähän semmonen? Muistatko mä nyt ihan väärin? Muistat luultavasti. Tää on muuten hyvä, kun me voidaan testata näitä tekijäoikeusasioita, että jos me soitetaan vähän, niin sitten tää on se, missä Galis tekee hittei, Heikki tekee hittei. Ah, tää oli kova. Joo. Joo, tän mä fiilaan tän biisin. Kyllä mä tän muistan, joo joo. Joo, mä sekoitin tää johonkin toiseen trackiin tosta. Joo,
Ja sitten siellä on se yksi Aksimin tekemä biitti ja niin edelleen. Mutta se on niinku, ehkä Paprussa ollut itselle kiehtovaa se, että siellä kuuluu välillä se, että se on Nas-fani ja sitten se on niinku runnonut siitä jonnekin. Sekin on mulle käynyt ilmi enemmän vasta, kun mä oon tavannut Papru. Ja sit mä oon käyty niitä keskusteluja, niin sit mä oon silleen ymmärtänytkin, että no okei, okay, että tää äijä on niinku about this juttu silleen ihan täysin, että joo joo. Et se onkin ihan räppipää. Se onkin ihan räppipää siellä se runokuore alla. Se koittaa vaan peitellä sitä. Niin, just näin. Se haluaa kertoa jengille, kuinka paljon se tietää räpistä. Ja sitten on vielä pakko sanoa teidän työpaikalta, tai siis tuolta PMLtä Laura, kuinka paljon se tietää räpistä. Joo. Se on ihan sairasta. Joo. Mutta tota, viimeinen 10 vuotta, niin sitten oli se räpin 18, ei kun 12 oli se räpi SM, se oli niinku sulle se biografian alku. Milloin sä muistat, että oli seuraava vaihe? Vellamo LP. Ennen sitten silleen 2013 syksyllä tosi laitettiin Vellamo LP eka sinkku ulos ja mun ensimmäinen musavideo koskaan. Mikä se oli? Hiljaa hyvä tulee feat Steppa. Joo. Ja Steppa oli silloin ehkä UG-rapin kuningas. Joo. Et sanotaan, että Asa saattoi olla isompi, mutta Steppa oli sen jälkeen. Mutta ei ehkä Asakaan vielä enää silloin, koska punainen tiili oli kuitenkin tullut jo 03-04. Steppa oli silleen MC ja Made in Sodankylä. Niin. Se ei muutama vuosi siitä. Se oli niinku, ja varsinkin Landel. Joo. Ihan super, ihan super iso. Ja Ruben teki biittejä, koska se teki Naksuvat Loopit-levy, Are ja Stepan levyn puolet niistä biiteistä. Mm. Se oli Stepan kanssa linkissä. Mä muistan, me saatiin niin hyvä demo, että mä olin vaan silleen, kun me olimme miettinyt Roopsun kanssa, että laitetaan jossain vaiheessa Stepalle joku biisi ja katsotaan. Niin mä muistin, kun mä tein sen demo, mä olin silleen, tää on se biisi ja tää on tarpeeksi hyvä biisi, että ansaitsee mun ekaan video. Mä otin kuvattu jo kahta videoa ennen sitä, mut kesken sitä videoprosessia mä vielä kehityin räppärinä ja tein uusia biisejä. Mä olin se, että nää ei oo enää niin hyviä, mut kun Hiljaa hyvää tulee, mä heitin sen verseen siihen demoon, mä olin silleen, että kysytään Steppaa tähän. Ja sanoi joo. Ja se tuli pari nobody-äijäkaa niinku meitä varten, siis meinaa pari nobodya varten Jyväskylää. Rekkaa verse ja vielä tokan kerran kuvaa video meidän kanssa siihen biisiin. Ja sitten te teitte Stepan kanssa muitakin biisejä, joihin tehtiin video. Joo, me tehtiin sama jätkä Chosenille myöhemmin, mutta siitä on pari vuotta myöhemmin. Mutta toi oli silleen iso juttu, että toi cosigni, minkä siinä sai silt, niin oli niinku ihan maailman isoin. Ja Basso nosti muistaakseni tyyli A-listalle sen biisin soimaan. Mutta mietin, mistä ajasta me puhutaan. Nyt tää kertoo siitä ajankuvasta täydellisesti, että mulla on Stepan kanssa ulkona video, missä on vaikka ainakin 100 000 hittejä, että se silleen muutamassa neljäs kuukaudessa vaikka. Ja se soi basso A-listalla. Yksikään lafka ei soita. Nada. Ei mitään. Niin räppi tapahtui niin semmosessa omassa kuplassa. Just niin, just niin. Ja silleen, sen jälkeen me ehtiin Vellamo-tyylillä video Joosujiin kanssa sit, jotain kuukausia myöhemmin. Ja meni ihan okei. Tiedät sä, että taas, että me aletaan pääsee jonnekin melkein 100 000 varmaan YouTubessa. Ja sit tuli Kuolleet presidentit sen jälkeen videona just muut. Paras. Pari päivää ennen. Onko niin se Ruben biit? Se on kaikki. Niin just. Kaikki ne on Rubenin biit. Niin kuin silleen, että ja se räjäytti vaikka niinku tiedät se KBK on tiedät se jonkun Facebook vitsi tiedät se sille yhteisö ja että et, okei massaa ja Vellamo LP ja se on ulkona rumbas lukee että Vellamo LP gettumassa ja Ruben 4,5 tähteä ja meillä on videoita YouTubessa missä on jotain kaikissa jotain 100 000 viewsei kukaan lafka ei soita. Menee koko kesän, kukaan lafka ei soita. Mä droppaan Älä fronttaa sinkuksi levyn jälkeen siinä elokuussa ennen blokkeja. Ja ei oo kukaan soittanut. Blokeilla tulee Ville Galle heittää vähän läppää. Kuka teidät muukkas sinne? Mä olin siellä heittää sen Hiljaa hyvä tulee Stepa ja Aren keikalla. Niin just aivan. Ja mä olin tsekkaa Snoop Doggin keikkaa. Ja sitten Galis tuli siihen, että se viereen tsekkaile sitä keikkaa. Sitten hetken päästä tulee siihen, että mitä äijä. Mä olin, että ei mitään. Se on silleen, että sä oot tää äijä. Ja mä olin, että niin on. Ja se oli silleen, että hyvä meno, että pitäisikö tiedät sä olla koodissa jotain. Ja en mä jäänyt siitä ajattelemaan mitään, että mitä. Mut sitten tiedät, se Galis soitti jonkun 3 viikon, 2 viikon päästä, että mä olin koulussa ja se soitti mulle, että mitä ei halut sainaa. Ja sit mä olin silleen, että me oltiin funtsittu Rekkaamin kanssa, me tehdään KPC-levyyhtiö. Mm. Mä sanoin silleen, että ei, että meillä on suunnitelmia. Sitten mä soitin Rekkaamille, että tämmöstä tarjottiin. Se sanoi vaan, että kuule hei, että sulla on niin paljon isommat tavoitteet tässä jutussa kuin kellään muulla. Että äijä, mä en pysty, mä oon auttanut sut alkuun. Se auttoi mut julkaiseen Vellamo LP:n siis ja niinku hoiti kaikkea, mutta se oli vaan silleen, että mä en voi auttaa sua niin hyvin kuin noi jätkät. Että tee tää ja mene sinne. Mä muistan, mä olin silleen, että oot sä varmaa, että meillä on suunnitelma yhdessä. Se oli vaan silleen, että äijä hei, se on sulle oikea päätös, että tees. Ja sit mä tein se.
Ja ennen kuin mennään tästä eteenpäin, Rekami, jos kuuntelet, sulla on se Winnipegin ja Zelanne paita, mä ostan sen sulta. Mä veikkaan, että se ei myy. Sitten mä pöllin sen sulta. Mä palkkaan Jyväskylästä jotain jengiä, pöllin sen paidan sulta. Mä oon haaveillut siitä 25 vuotta. Okei. Olit sä kattonut PM:tä siinä vaiheessa vai olit Monsti ainoa, jolla oli väliä? Sulla rehellisiä, PM oli vitsi. Ja se oli iso kompromissi mun brändille. Koska mä olin top of the, niinku, no sanotaanko, että bottom, eniten niinku UG-jätkä, ketä tyyli about Suomessa siinä vaiheessa oli, että no niin, nyt on tämmönen ysäriräppi, boom bap, naasti, että se täällä näin, joka tulee ja spittaa ja näin. Ja sit tuolla on, tiiätsä, pienissä häissä äijät, ne on perustanut Lafka, ja ne on sainannut sinne, tiiätsä, Sinni Sabotaasin, kella on EDM, kesähitti, ja ne on sainannut sinne Mac Galixen, kuka on siis tiukka äijä, ketä fiilisi, mutta sanotaan, että ehkä enemmän meemi huumori äijä kuin niinkään uskottavaa räppiräppiä tekevä äijä. Ja sit Tippa T, kuka taas teki niinku sitä trappi, tietsä, niinku huumedokkaushassuttelua. Et mä olin ihan eri muotista, joten mä tiesin jo silloin, että okei, että tästä tulee aito päät suuttumaan. Ja ne ei tykkää, että mä hyppään tohon leiriin, mut ei oo kukaan muu soittanut. Ja Galis sanoi, että se saa mut, tietsä, Warnerin kaa, tietsä, silleen yhteisdiiliin, PM ja Warner, et mua kiinnostaa tää mahdollisuus, että mä voin viedä tämmösen musiikin niinku Major Lafkalle. Koska mä en kelannut, että se on mahdollista, että mä mietin, että mulla on tää suunnitelma muuttaa suomiräppin soundi. Jos mä pääsen tohon taloon sisälle, niin se antaa mulle mahikset oikeesti sieltä sisältäpäin muuttaa sitä juttua, tietsä, silleen. Ei ne Warnerilla halunnut mua, mutta Galis pakotti ne ottaa mut siihen, tiedätkö, silleen messiin, että nyt tää jätkä vaan on tässä. Mä muistan, kun mä tein sen diili, niin siitä lähtien on alkanut vinkuminen siitä. Massaa, sä et oo aito enää, se uusi biisi ei oo aito, tää on paskaa, vanhan tuli, sä oot PME myynyt itses, blää blää blää. Nyt se narratiivi on eri, tällä hetkellä PME on Suomen arvostetuin ja kaikista kuulein ja seksikkäin levyyhtiö, ihan no doubt about it, se on ihan selkeä juttu ollut niin jo monta vuotta. Mut silloin se tilanne ei oo se, ja mä oon ollut yksi niistä jätkistä, ketkä on ollut niinku lay down sen perustuksen silleen, että PME voi tänä päivänä olla sitä, mitä se on, koska niillä ei ollut ketään uskottavaa palasta silleen siinä vaiheessa, kun mä niinku astuisin. Ainakin niinku mun omassa näkemyksessä silleen. Niin, siinä niinku räppi puritaan. Mati rappaa, tiiätsä, räppi puritaan, et sen movinkaan, mut mä olin silleen, että mä haluun tehdä tämän movin, koska mulla on isompi suunnitelma, mut mä tein silloin Galiksen kanssa hyvin selväksi se juttu, että mun musaa ei kosketa. Mä olin jo siinä vaiheessa tehnyt kuitenkin pari EP:tä ja julkaissut kokonaisen albumin, mikä oli rumpas 4,5 tähteä ja mulla oli musavideot ulkona. Mä osasin itse tehdä mun, tiedätkö, biisit, minä ja Ruben osattiin itse tehdä biitit, miksata ne, masteroida ne. Me osattiin itse tehdä musavideot, me osattiin itse ottaa promokuvat, me osattiin itse niinku tehdä se koko tuote. Ja mä olin vaan se, että äijä, me tehdään tuote ja sä vaan myyt sitä, älä koske mihinkään. Ja se diili on tiedätkö, pitänyt tähän päivään asti, että mä oon se saanut tehdä ja mä mietin, mä katon usein uusia artisteja, että ne ei nykyään saa sitä mahdollisuutta enää opetella itse tekemään niin, itse omaa pakettia, koska heti jonkun ekan pikku jutun jälkeen on silleen, ei tuu tänne. Ja sit mä huomaan, ne vetää tässä kolaa stadissa vuoden niiden nokkaa, juoksentelee ympäri se, mä en tiedä mitä mun pitäisi tehdä. Mä oon silleen, että no et sä tietenkään tiedä mitä sun pitäisi tehdä, kun sä et ikinä opetellut mitä sun pitäisi tehdä. Ja ennen kuin sä opit mitä sun pitää ja miten nämä asiat toimii ja mitä sä itse haluut tehdä. Mikä sun ääni on? Kun ne on mä olin jo ehtinyt miettiä tarpeeksi monta vuotta ja ehtinyt tekemään musaa silleen 3 vuotta tosissaan, että mä tiedän mitä mä haluun ennen kuin mut sainattiin. Niin nyt kun täältä sainataan junnui saman tien, ketkä ei edes tiedä mitä ne haluu. Niillä on tullut yksi kokemus, tai kaksi sinkkua ulos ja sitten ne laitetaan viikselle. Niillä ei ole välttä siinä kokemusta minkään tekemisistä. Vielä pahempi, joillahan ei ole yhtään sinkkua. Ne vaan tulee industry-plänteinä. Mut sen huomaa, että saman tien niille tulee ympärille ihmisiä, jotka alkaa asettaa siemeniä niiden päähän siitä, mitä sun pitää olla. Ja sit kun tiedät, ne alkaa kuuntelee niitä, okei, no mä teen noin, okei, no mä teen noin, ja ne tekee niin. Niin hetken päästä siinä käy silleen, että sit kun niiden pitäisi itse tehdä jotain, ne on silleen, tulkaa kertokaa, koska ne ei ole tottunut itse sitä duunaa. Jos sä ajattelet sitä, että te olitte tehnyt siinä vaiheessa kaiken itse, levyt, grafiikat, kuvat, videot, julkaisut, miksaukset, masteroinnit, mitä muuta kuin validoinnin PME Warner pystyi silloin tarjoamaan? Mä budjetin.
budjetin. Et joku otti riskin sun puolesta. Siis mä sain rahaa. Hmm. Mä olin se, että ei me myymällä näitä CD-itä ole mitään massia saatu, oikeeta massia. Ja mä olin se, että ai, nää lyö mulle 20 tonnia budua. Mä en ois ikinä kuullut noin isosta rahasta. Se meinaa, että mä voin maksaa Van Hagenille mun videoista, promokuvista. Mä voin maksaa Rubenille biiteistä, koska nekin tarvii leipää. Ja itse mä haen sen keikon. Ja mä voin ostaa meille uudet studiokamat. Ja mä ostin uudet studiokamat ja aloin vuokraamaan studioa. Ja me alettiin tekemään workia sit siellä silleen. Ja kun mun amis loppui 2015 keväällä, niin siitä lähtien mun ainoa tulot on ollut räppäämisen kautta. Ootko sä painopinnan valmistaja sun koulutuksessa? Painotuotantoassistentti Aleksi Lehikon. Joo. Mut sen takia ja siksi kun mä kuvittelin, että mä saisin sieltä isoa promoa, varsinkin kun mä oon Warnerilla. No kävi ilmi, että Warneri ei kiinnosta promoa mua, koska ne ei ole saanut tehdä mitään munkaan. Ei niillä ollut munlaista artistia koskaan. Ja mä tiedän se, että ne ei nähnyt musta myöskään mitään kaupallista potentiaalia ollenkaan silleen. Ei niitä sitten loppupeleissä niinku kiinnostellut se ihan kauheasti. Niin sit myöhemmin mä onneksi otin sieltä hatkat, niin nyt mä saan paljon enemmän royalteja, kun mä oon yksin vaan PMEn kanssa. Joten se oli hyvä valinta. Mä tein mun isoimmat biisit vasta sen jälkeen, kun mä lähdin Warnerilta menee. Mitä se Warneri olisi ollut niinku sitten distribution? Että se olisi ollut levitys ja promo niin paperilla, mutta sitten ne ei tehnyt sitä. No totta kai, no sen verran mitä ne teki, niin, mutta mun kaltainen artisti ei hyödy niistä. Niin, just kun ne on semmoinen 360 taloista, joka tekee sulle kaiken valmiiksi, mutta kun mä olin sillä, että mä en halua, että kukaan tekee mulle mitään valmiiksi, niin sitten ne jäi vähän luu käteen, ja kun ne ei ole valmistanut sitä tuotetta, nehän osaa markkinoida tuotetta, minkä he on valmistanut. Mutta kun ne katsoi mua ja mun visio, että mulla on tämmöinen visio, ne on se, mistä poika puhuu. Ja aina vaan se keskustelu musa-ala ihmisten kanssa, että Joo, poika, mut tällä soundilla sä et tuu ole iso. Joo, äijä, mut tällä soundilla sä et tuu ole iso. Ja niinku se, että niinku, mä sain kuulla jatkuvasti tässä musa-alalla vuodesta toiseen, että joo, mut tällä soundilla sä et tuu ole iso. Mä olin monta vuotta sitä mieltä, että, niinku, että sun tekemä räppi on parasta räppiä, mitä Suomessa on, mutta ei tälle ole Suomessa markkinaa. Niin mä olin ihan varma siitä, että ei sille tuu tapahtumaan. Tai niinku, mä loin sen markkina, mä tein sen väkisi. Että sen on pakko niinku olla. Ja ennen kuin mennään siihen, käydään nopeasti siellä kuolleissa presidenteissä, koska joo, se on mun mielestä sun ensimmäinen vitun hyvä biisi. Että sä oot tehnyt monta hyvää biisiä. Vihaista biisiä. Miksi? Mä kadun niitä asioita, mistä mä puhun siihen. Onko sun Unikki ikinä sanonut mitään? Ei. Ja mä en ole ikinä käynyt sitä keskustelua senkaan. Ainoastaan awkward momentteja. Koska sähän et puhu pahasti siitä. Sä puhut siitä kulttuurista, mistä se tulee ja siitä, että sä katot sitä jyväskyläläisenä ulkopuolelta, just että toi ei ole sitä, mitä mä haluan tehdä. Mut myös monia muita äijii silleen. Ainut äijä, kenen kanssa siitä tuli niinku kahina, oli Rudolf. Ja mikä oli multa niinku, että mä halusin huomioon vittuilemalla. Eli samaa, mitä Rudi teki itse junnuna. Myöhemmin sit mä pystyn näkemään, että mä olin niin räkki säijä. Se otti siitä nokkiin, muut antoi sen slaidaan, mutta kun mä katson sitä myöhemmin, niin mä sanon niin. Se oli se jalokivi tiputtelee linja. Eiks niin? Ja nyt kun tästä on niin monta vuotta, niin mä oon Rudille, niin kun se oli vihanen, niin sit mä oon sille jankannut sitä, että kuuntele itse omia vanhoja biisejä, että sä oot lähtenyt just samasta paikasta. Jep. Mutta se oli silti multa wackia, koska mun olisi pitänyt antaa sille vaan ne propsit. Mä otin siltä niin paljon, mä sain siltä Rudi olisi pysähtynyt silloin miettimään, niin se olisi tajunnut, että tää on rapin sisäinen tapa antaa niitä propseja. Ehkä jollain tapaa joo, ehkä jollain tapaa. Mitä sä ajattelet, että siinä puolella... Mä kohtaan sama ilmiö. Niin. Mä kohtaan ihan sama ilmiö. YouTube on täynnä pikkupoikia, jotka on silleen, mä oon sä oot vittu paska, mut sit ne low-key kuuntelee mun kaikkia biisejä. Onks kukaan... mä tiedän kyllä. Onks kukaan muu kuin Lukas Leon tehnyt biisiä aiheesta? Ai musta? Niin, tai ei soittanut suuta tai maininnut nimeä. Ei. Joo. Mutta hatunnosto hälle, että uskalsi. Joo. Mitä siinä kuolleet presidentit, mitä siinä on sellaisia, mitä sä oot sanonut, mitä sä et haluaisi, että sä olisit sanonut silloin? Mä en edes enää muista ihan tasan tarkkaan. Mutta se on läppä, että miten jengi otti sen biisin silleen, että Mossa sä lupasit, että sä et tykkää mistään, tiedät sä autoista, bling blingistä. Sitten on vaan silleen, että hei, että se biisihän kertoo siitä, että mua höllii se CLS. Et vitsi, et Uniikin se on niin maukas auto ja mä mietin vaan sitä, että mä en ehkä tällä soundilla voi saada tätä. Et sen valinnan joutuu tekemään tonne. Mutta myöhemmin mä eikin joutunut tekemään sitä valintaa, vaan mä grindasin sen jälkeen 5 vuotta, käet paskas. Ja mä sain kunnon räppi menee läpi ja mä ostin se CLS itselleni. Ja sen jälkeen jengi rupeaa sanoa, että sä oot feikki, kun sä ajat tota autoa. Ja mä oon vaan silleen, että
Tajuut sä, kuinka paljon mä halusin sitä autoa? Miten mä olisin osannut sanoa, että on CLS tää auto, jos mä en ymmärtäisi, mikä auto se on? Mä tiesin tasan tarkkaan, mikä toi auto on. Se on mun lempiauto. Vitsi, kun mä saisin tollasen, se ei tuntunut mahdolliselta. Mutta sen jälkeen mä tein siitä mahdollista mun omalla tavalla, kompromisoimatta itteeni laisinkaan. Ja sen mä voin sanoa, että täysin puhtain sydämiä ja mä ostin se auto. Ja sit jengi rupee kritisoimaan mua niinku siitä, että hei, et saa nyt, et ne käyttäytyy niinku mä oisin tehnyt jotain paskaa musaa nyt, koska mulla on se auto. Sitä mä en allekirjoita, mä oon tehnyt vaan pelkkää autenttista gettomassaa aina. Mikä oli sun ensimmäinen niinku popmittareilla iso biisi tai suomi musiikki? Lössi. Lössi, joo. Joo, silleen, siihenkin liittyy tarina silleen, että 2017 tuli silleen 17 EP ja mä etin se ulos. Jengi nukkui se ihan paskaksi. Mä en nukkunut. Siellä on esimerkiksi Kanaria-biisi, joka on ihan vitun. No, mutta sanotaan näin, että mä halusin ottaa niitä steppejä ylöspäin mun suosios mun uralla. Mutta musta tuntuu, että se ei mennyt mihinkään. Mm. Niinku, ja musta alkoi tuntua niinku siltä, että ei vitsi, että ei vaan mene läpi. Tää ei vaan mene läpi tää juttu silleen. Ja sit niinku, mä jotenkin mietin jo, että lopetaanko mä vaan tää. Että oliks tää tässä, että mä oon laittanut tähän niin paljon, että jos tää ei mene tästä niinku mihinkään. Musta alkoi tuntua, että mä en voi muuttaa sitä soundia. Mm. Että mä en pysty siihen. Mut sit niinku sillä hetkellä mulla oli varmaan niinku niin masentunut niinku puoli vuotta niinku silleen, että mitä mä oikeesti teen. Sit tuli vaan lössi. Ja sen jälkeen kun se droppas vaan bang. Ja se meni musta 10 tuntuu, kertaa, että se biisi... kuin mikään. 10 kertaa? No tyyliin ja mä olin silleen, että okei. Ja mä muistan, mä olin Roopelle silleen, että äijä. Tää on mahdollista. Hmm. Ja silloin mä sain vaan maailmalta sen viestin, just kun mä olin vähän luovuttamassa sen koko jutun suhteen, että ehkä mä olin aina väärässä, niin sit olikin vaatii, että maailma teki jotain, ja silleen, sä et oo väärässä, jatka. Mä muistan, että mä veikkaan myös, että sen biisin suosioon ja lähtemiseen vaikutti, se oli yksi ensimmäisistä biisitrailereista, mitä mä muistan Suomessa, ja se oli niin vitun nerokkaasti leikattu. Mä en muista, kuka sen teki. Jossa varmaan se... Tuomas Nurmi. Mä en edes muista, että tuommoista on tehty. Se oli vaan se video, jossa se on siihen asti, että sä sanot, että vitun pelle, se on mun lössi, ja sit se katkeaa just ennen kuin se biitti lähtee. Ja se lähtee niin vitun leijasti se traileri, ja sit sulla ei ole mitään hajua, mikä se biitti on tämän jälkeen. Se tuli tyyliin viikko tai kaksi aikaisemmin, kun se biisi tuli. Mm. Se oli ihan super. Tähän mennessä isoimmat biisit on... Silmät ja muji stadis. Joo. Ja ne on joku 15 miltsiä. Joo. Niiden jälkeen lössi. Joo. Ja lössi oli myös jääkiekon MM-kisajuhlissa. Hei muuten onneksi olkoon kaikille huoneessa oleville. Voitin meille jääkiekon maailmanmestaruuden. Mutta et, eikö niin, että silloin oli varmaan niin kuin ensimmäinen semmoinen vitun iso yleisö, joka ei oikein edes välttämättä tiedä, kuka Gettoma saa. Joo. Se tuli hyvää saumaa. Mä muistan silloin, kun me oltiin vielä Saaran kanssa PM mun promon kanssa silleen, että ei vitsi, että diplomaatti tippuu ulos ja me ollaan lista ykkösiä, mutta kukaan media ei kirjoita meistä, kukaan media ei ota yhteyttä. Ja samana päivänä tuli tuu torille ja mä menen sinne taakse. Ja sit se, kun se on tärkätty niin nopeasti se tapahtuma, niin sit ei tiedä, ketkä pääsee lavalle. Kaikki artistit ei päässyt edes lavalle. Ja mulle tultiin sanoa, että sori äijä, sun vuoro meni, ei tänään. Ja oli silleen, fuck. Ja se bussi pulappaa sinne, missä Suomen tiimi on backerille. Ja sit Tyrväinen tulee siellä Chosen One paidankaan tälleen. Äijä, äijä, sillä oli se paita. Mä vaan katon mitä, anna nimmari tähän paitaan. Ja mä vaan, ok. Se oli ostanut sen paidan ja mä annoin sen nimmari ja se menee lavalle ja suorassa TV-lähetyksessä se heiluttaa sitä paitaa. Tulee lavalle, sä et näe sen naamaa, sä näet vaan sen paidan ja ne on puoli tuntia ja Sauli Niinistö on siinä vieressä. Gettoma size chosen one vaan heiluu telkkaris puoli tuntia. Ja on vaan silleen, että on tää sairasta. Ja sillä hetkellä sit sieltä tuli se ohjelman tuottaja, että ne oli silleen, missä on Gettomassa? Okei, tuu tänne, BS biisi. Ja mä vedin sen biisi. Ja mä muistin, kun me lähdettiin Saaran kanssa kävelemään sieltä pois, mä olin silleen, meidän ei varmaan tarvii huolehtia siitä mediahuomiosta näitä jälkeen. Ja sit rupeskin puhelin soimaan, ja se puhelimen soiminen ei loppunut enää. Onks toi ollut, oliks toi sulle viimeinen semmonen, tai oliks toi sulle semmonen, että joku naksahti kohta? Se oli vaan se, kun kaikki meni täydellisesti vihdoin nappiin. Joo. Syntykö sit uudet haaveet tai tavoitteet? Sen jälkeen edelleen ne on syntymässä, koska musta tuntuu, että siihen albumiin kiteytyi mun koko alkuuran matka. Mitä mä puhuin sulle siitä, että mä haluaisin olla se äijä, joka muuttaa sen soundi. Hmm. Ja sillä hetkellä, kun me hitaattiin top ykkönen,
niin mä olin vaan silleen, että nyt se on niinku siellä. Mm. Ja sit mä muistan vuosi ennen, kun mä alettiin tekemään diplomaattia kesällä 18 ja lössit ja muut oli ulkona, niin mulla on vaan mun päässä jumissa ne kaikki tuottajat, ne kaikki A-tärrät, ne kaikki levybisneksen tyypit, jotka on silleen, joo mut massa kyllähän sä tiedät, että ei tuu menestyy. Joo mut massa kyllähän sä tiedät, että ei tuu menestyy. Ja ne räppärit myös, jotka joo mut massa kyllä sä tiedät, että ei tuu menestyy, keltä mä oon niinku kuullut sitä. Ja mä muistan, kun Lössi antoi sen viesti, että se tulee, ja mä olin vaan Santerille ja Rubinille, että nyt me ollaan lock in ja me tehdään levyllinen. Pelkkiä bängereitä, mitkä hakkaa sun auton sterkat paskaksi ja mä syljen tähän vaan niinku menee. Ja tää me tullaan, nyt me lyödään tästä läpi. Ja me kolmesta oltiin silleen, että me lyödään. Ja siinä vaiheessa mä sanoin niille äijille, että sit kun tää menee, niin mä paskon kaikkien päälle. Mä paskon kaikkien. Kaikki, ketkä ikinä sanoo mulle, että ei mene, mä oon silleen, muistat sä. Ja mä aloitin se jo siellä backerin. Mä näin siellä vähän jotain tyyppejä, jotka oli joskus sanonut mulle, että se ei mene. Ja mä muistan, että mä menin, että mites nyhää. Jengi kattelikin vähän tälle. Mä olin samana päivänä Sonnin taakas huutamassa kameralla sitä samaa asiaa. Että no häh, mites nyh, miltä se nyt tuntuu, häh? Alkaaks vähän tutisee vähän, häh? Kato, räppi tulikin sieltä, koska näillä tyypeillä ja näillä räppäreillä ja tekijöillä, ketkä aina sanoo sitä, että eihän toi tuu menee, niin se on niille itselleen ollut ehkä, tiedätkö, jonkinlainen selitys sille, miksi he ovat ns. Kompromisoinut oman taiteensa ja oman, tiedätkö, haaveensa tehdä hyvän saunista räppiä ja switchannut suomipop puoleen. Ja kun ne näki mut, niin ne näki sen nuoren tyypin, jolla on se haave siihen, mutta se samaan aikaan triggeröi niitte omaa sitä, tiedätkö, epävarmuutta siitä asiasta, että onks mä tehnyt väärän valinnan, kun mä teen näin. Ja ne koitti lyttää mua alaspäin ja sanoi, että se ei tuu ole. Liity vaan niinku meihin, että liity vaan meihin, mutta se ei tuu ole ja sä et oo. Ja sit siinä vaiheessa, kun se meni, niin se meni ja sit mä lähinkin kunnon ruljanssille sen jälkeen ja ilmoittelin vaan niinku joka paikassa niinku. Niin paljon, että nyt kun mä katson myöhemmin, niin mua hävettää, miten paljon mä oon niinku aukunut ja länkyttänyt tuolla mun naama. Eikö se on nuoren ihmisen tehtävä joka päivä tajuta lisää tyhmiä asioista, no, mitä on nuorempana tehnyt? Se on hyvä kasvaa ja tajua, mutta ehkä toisaalta samaan aikaan, silloin kun mä hiffasin, että no tää on tyhmää, mutta sä oot vielä tarpeeksi nuori tekee näitä. Niin nyt mä en koe enää, että mä oon tarpeeksi nuori tekee, niin ja nyt on mun aika olla hiljaa, istuu vaan nojaa taaksepäin ja antaa kaikki ei tehdä, mitä ne tekee. Mutta mulla oli jo 3 viikkoa sitten semmoinen fiilis, että tästä haastattelusta tulee ihan erilainen, kun mä kuulin silloin, että sulla tulee biisi, jonka nimi on Champagne Dietillä. Ja sitten mä olin silleen, että okei, nyt se pop-bangeri tulee, että mä voin soittaa sulle koko niin kuin haastatteluajan suuta, soittaa sulle lukea vaan vanhoja lyriikkalaineja, että mitä sä oot sanonut, että sä et tee. Mutta ei se sitten ollutkaan semmoinen biisi, että se nimi oli. Se oli Afro. Ja se on, mitä mä oon fiilannut tässä viimeisen muutaman vuoden. Niin kuin, että Mä oon fiilannut vaan tätä UK Afro-meininkiä, niinhän 500 hevosta oli myös. Ja mä nautin siitä taas, että mä haluan laajentaa sitä skaalaa edelleen, että minkälainen musiikki voi mennä lista ykköseksi. Et silleen, että nyt mä laitoin 500 heppaa, niin se oli virallinen lista ykkönen Suomessa. Mä en tiedä, että onko vielä ollut niinku afrobeat, mitään suomalaista musaa tohon rytmiin heitetty. Niin silleen, että vähän olla se tastemaker suomalaisille, että on tämmöstäkin, että ei niinku mennä sitä samaa reittiä pitkin, mitä aina menee. Se on musta yksi kreiseimmistä listamerkinnöistä Suomessa, että Evil Stöö on ollut 2 kertaa lista ykkönen. Se on hienoa. Se on siistiä. Ja kun se on niin, niin kuin valittu vaan joku oma vitun outo kolo jostain ja sitten tehty vaan 10, 15, 20 vuotta niin tosissaan ja laadukkaasti sitä. Mun vaan hikki valuu tää. Onks tää vähän lämmin vai luuleeks sä vaan? Onko se ikkuna? Kyllä me saadaan se. Niin kun, ai niin vähän toinen kysymys, mä tiedän, että ikinä kuttaa, että sä et kuttaa koskaan. Saanko mä käydä kusella? Saat. Me mentiin siinä, että vittu mä sanoin. Mulle selvisi, että mun tyttärellä, joka on 13, niin sillä on sellainen dokumentti kännykässä, johon se kirjoittaa TV-sarjoista, jota se katsoo, niin etukäteen kaikki juonenkäänteet, jota se keksii. Että se niinku profetoi, mitä tässä tulee tapahtumaan, niin sen dokumentin nimi on Bitch I Knew. Kova. Mä oon yrittänyt nyt myydä sille se idea, että se tekee sitten TikTok-tili, jonka nimi on Bitch I Knew, ja sitten se ottaa kantaa TV-sarjoihin ennen kuin ne tapahtuu. Kova idis. Ootas, mihin me jäätiin? Me jäätiin siihen, tai me käytiin läpi sitä, että Lössi oli eka iso biisi, ja sitten Lössissä oli
Mikähän siinä oli se juttu? Olikohan sitten se niinku energia, joka se meni sillä tavalla energia läpi, että sitä niinku, että tietyllä tavalla jengiä ei haitannut se, että se on rappia, koska se energia oli niin... Se energia oli niin kova ja se catchphrase, se lössi, se oli vaan niinku niin kova yksinkertaisesti. Et mä muistan, se oli semmoinen aika, että kaikki suomiräppärit sanoi koko ajan squad ja gang. Ja mua oli alkanut ärsyttää se finglishi. Että miksi me ei puhuta niin kuin me oikeasti puhutaan. Että silleen, että ne vaan adaptoi sen jutun. Nythän tommoset gang-jutut saattaa olla puhekielty suomeksi. Mutta silloin se oli vaan se, että no, et nyt me aletaan käyttää tuota, kun toikin sanotaan tuolla. Mulla oli se, mitä me niin kuin sanotaan niin kuin suomeksi. Silleen, mä olin silleen, että lössi. Että sitä jengi täällä sanoi. Ja sitten mä aloin miettiä sitä silleen, että et gang tai squad mahtuu autoon, mutta lössi, määritelmä ja käyttötarkoitus on se, että et, kysyt puhelimessa joltain, ketä siellä on, no siis täällä on ihan, täällä on vittuusti lössi. Se meinaa niin paljon jengiä, että sä et voi luetella kuinka paljon niitä niinku on. Et se on niinku se sepän lauteet. Niin, se on vaan silleen prrrr, niin monta tyyppiä, että jää gangi ja squad jää kakkoseksi, kun lössi tulee mestoille silleen. Kumpi oli ensin, se lössienergia vai se biitti? Ensi oli se lössi ja mulla oli se varmaan vuoden mun alitajunnassa päässä se kertsi. Okay. Ja se tarina tässä takana on tää. Itse asiassa nyt kun mä mietin sitä myöhemmin, että mä olin tavannut Lauri Haavin, se on mun naapuri sinne Nenäinniemessä. Mä asuin Van Heigen ja Aksel Kalankaan ja se oli nuori poika siellä, teki hommia. Se oli 2017, 16, 15 mä tavattin, mutta 2017 vuonna näin. Ja mä olin pari vuotta pakottanut, että Lauri, kuuntele Drakea. En mä Drakea. Mä olin se, if you're reading this, it's too late. Kuuntele sillä tämän levyllä on Jungle-biisi, joka on Drakein ehkä paras. Mutta jos me ei puhuta siitä biisistä, mutta Lauri oli se, että mä otin tämän haltuun. Tää on niin kova. Mä olin se, että niin onkin. Ja sit Lauri meni Rubenin kanssa tekee biittejä. Ja musta tuntuu, että se Laurin refe siihen biittiin, mitä se meni tekee Rubenin kanssa, niin siis oli niinku siitä levyltä. Sano nyt, mikä sen biisin nimi oli. Vitsi, kun mä en nyt muista se trackin, niin mä en oo nukkunut koko viikolla yhtäkään yötä. Ootas. Just Two. Just Two. Joo. Jos kuuntelet Just Two biiti, musta sanoin, että lössissä on sama. Ja mä luulen, että Lauri oli sillä kuunnellut. Lil Wayne. Joo. Niin on, joo. Nyt, Tää biisi. Joo. Jos kuvittelet, että se on vaan, vittu pöllä, se on mun. Joo. Sama. Joo. Ja mä muistan vieläkin, Lauri tuli meille ja se oli silleen, mä tein Rubenin kanssa biittei. No ok, se. Mä tein tämmösen. Ja sit se laittoi sen soimaan. Ja mä olin silleen, oota. Käytä sitä. Se oli se, joo mä meinasin, että vois heittää sieltä. Mä olin silleen, mut kuuntele, mulla on tää biisi. Ja se on silleen, ai oo. Ja mä olin vaan silleen, on. Se on silleen, mikä se nimi on, mä vaan, lössi. Se vaan, lössi. Mä joo, se on se, mä oikein tiiä tosta lössistä. Mä olin silleen, äijä kuuntele, mä laitoin sen biitin soimaan. Lauri sinne lattiamaa vaan, sit se biisi droppi mua. Vittu pelle, se on mun lössi! Ja mä muistan se äijän silmät auki silleen tälleen. Ja mä heitin sen kertsin, se oli vaan silleen tälleen, oh my god. Mä olin silleen, äijä meillä on yksi. Mä soitin Rubenin meille heti. Mä olin silleen, laita mikki päälle, laita se. Ja se kertsi on eka otto koskaan. Kun mä heitän sen alkuspiikin, mä laitan se päälle ja mä vaan, mikä vittun gang, squash. Mä vittu pelle, se on mun lössi! Ja Roopen silmät meni tälleen ja mä muistan, että lopet mä soita se. Kaikki oli silleen tälleen, että on vittuun hullu. Äijä, tää on hullu biisi. Ja kirjoitettiin verset sen jälkeen. Joo, sit mä aloin kirjoittaa, mulla meni pari kolme kuukautta tähän verseet. Mut sillä hetkellä, kun mikä mä oli se biisi, mitä sä kirjoitit puoli vuotta? Kun lopun alkubiisissä sä sanot, että joo, se pystyt varmaan tekemään 100 biisiä ja nyt mun tulevalla, tiedät sä, teoksella tulee olemaan biisi, mitä mä kirjoitin 2,5 vuotta. Mistä se kertoo? No sä kuulet sen sitten. Joo, mutta sitten jengi tietää, mikä teema on. En mä kerro vielä. Vittu jotain. Ei, se tulee sit niin, sit me jutellaan siitä myöhemmin. Mut joo, et se tuli niinku noin silloin ja mä muistan, että siinä oli vaan kuin taika. Et ihan samaa, kelle mä soitin sen kertsin, oli silleen, äijä, tää on liian hullu. Ja mä vaan tiesin, että okei, mun pitää nyt viimeistellä tää jotenkin siististi. Ja me tehtiin se ja se teki sen tehtävän, mitä me kaikki luultiinkin, että se tekee, joo. Tommonen story. Saiko se radiosoittoa? Sitä mä en tiiä. Kun mä en kuuntele radioa, niin mä en tiiä silleen ikinä, että mikä siellä soi. Onks mistään tullut silleen pop-hittiä? No mikä, sillä ainakin, että ne sois radiossa. Niin. Kun mä en tiiä. Mä en oikein tiiä. Saara.
Onko mikä biisi on paljon varmaan radiossa? Yle XL soin joku muijii stadiseksi. Niin, niin, silleen. Musta sanoin, että Yle XL basso soittaa mua, mutta muut ei kauheasti soita. Joo. Silmät ja muijii stadis ja lössi on varmaan just soinut. Et ne on ne biisit silleen, isoimmat biisit, joo. Onko sulla päivittynyt tietyllä tavalla? Okei, lähdetään tätä kautta. Kun 10 vuotta sitten Aleksi 18V katsoi silleen suurta maailmaa, eli silleen, että mä haluan seistä ton kaiken paskakasan päällä ja mä haluan tehdä kaiken tän, niin räppi ja räpin paikka kulttuurissa oli aika erilainen, mitä se on nyt. Täysin. Räpin sisällä pystyi sanomaan mitä tahansa. Mm. On tiettyjä niin kuin laatikoita ja bokseja edelleen, jossa niin kuin räpin sisällä on jollakin tavalla niin kuin suojautunut se, mitä ihminen voi sanoa. Esimerkiksi uusi Kendrick-levyys sanoi varmaan 200 kertaa bitch-sanan siinä ja sitten se sai edellisestä Pulitzerin. Ja niin kuin on sellaisia, mutta räpin ympärillä tapahtunut se maailma, mihin sä halusit päästä, on eri kuin se, mihin sä pääsit. Koet sä niin? Ai, esitän vielä kysymys. Että se maailma, mitä sä katsoit 18-vuotiaana, että mä haluan olla vitun hyvä tossa kulttuurissa, mä haluan pärjätä siinä. Ne on se sama nyt. Niin. Ei. Ei. Nyt se on menestyskaba. Hmm. Nyt se on nimenomaan Spotify-menestyskissa. Et kuka pärjää siellä niinku parhaiten. Ja silleen niinku, että sit kun on itsekin saanut sen menestyksen, niin pystyykö siitä päästä enää irti? Totta kai haluaisi, että ne pärjää siellä niinku hyvin. Silloin se oli vaan mulle sitä, että mä haluan, että jengi heittää mulle propsit. Mut nyt se on myös silleen, että okei, pienet kaupalliset paineet seläset, mulla työllistyy tässä jengiä mun ympärillä. Niinku monenlaisia duuneja, mulle myyään kallis kiertue ja mun pitäisi tiedä, että saa myytyä se nyt loppuun, että se ei nyt floppaa ja tehdä kaiken maailman jutut, niin sit niinku siinä, että okei, tämän musaan pitää nyt kans pärjää, tai silleen. Ketä sulla on Amerikassa tai isossa maailmassa semmosia artisteja, joita sä katot, että se on pystynyt tekemään sitä, mitä se tekee kasvamalla isoksi? Mun mielestä hyvin moniinkin, ja silleen, siis jenkeissähän suuri osa kamasta. Niin. Niin kuin jenkeissä suuri osa niistä, mitä mä katson, niin ne on sitä kamaa, mitä mä just niinku haluan. Pusha T on yksi. Mutta onko se niin iso, though? Niin, no on se silleen global, niin, no on sillä varmaan mansion. Niin kuin siis sillä niin, tavalla iso. Mutta onko se Drake iso? Onko niin. Se Jay iso? Onko se Kendrick iso? Onko se Cole iso? Tiedätkö silleen? Mm. Onko se Lil Uzi Vert iso? Onko se niinku siellä niin? Niin, toi on kiinnostava kysymys. Kumpi on isompi, Pusha T vai Lil Uzi Vert? No Lil Uzi. Silloin sitä junnufania. No varmaan se, eiköhän se, jos sä katsot Spotifysta kuuntelut, niin aika nopea käy selväksi, että ketkä on, tai silleen, että ei. Mä en ole ihan varma, osaanko mä sanoa yhtään Lil Uzi Vert-biisiä, tai osaisinko en mä olla keltossa osaa, en mäkään voi osaa. Mä osaan sanoa vaan Pusha T, mutta mä tiedän, että ei se myöskään niinku iso oo silleen. Se on niinku räppi iso, niin. Mutta onko se niinku koko maailma musiikki iso? Koska nyt räppi on maailman isointa musaa ja isoimmat räppärit on koko maailman isoimpia muusikoita. Niin. Ei Push siellä oo. Sun pitää olla skeneäjä, et sä tiedät kuka on Pusha T. Niin. Mut et joo, siinä näkyy kyllä se, että niinku, jos mä ajattelen jonkinlaisia niinku yhteneväisyyksiä sun tekemiseen, että siinä on niinku hyvin selkeä tietyllä tavalla artistin kuuloinen ääni, joka on pysynyt samana niinku kasvamisesta huolimatta. Tavallaan, mutta Push ei ole leikitellyt yhtä paljon eri soundeilla kuin niin, mä. Sehän on ollut ja tosi kapealla tontilla. Mä sanoisin, että Push ei ole myöskään leikitellyt eri aihealueilla läheskään niin paljon kuin mä. Se on vaan sitä kolalla. Ja mä sanoisin, että Push ei ole myöskään leikitellyt sen flowlla läheskään niin paljon kuin mä. Ja mä tykkäisin ottaa ylpeyden siitä, että mä oon monta eri tempoa ja monta eri biittiä mä oon kyllä tappanut monella eri tyylillä. Mulla on ollut monta eri flowta. Mun mielestä mä en saa siitä mä en ehkä välttämättä saa tarpeeksi paljon propseja. Mut sit kysymys kuuluu, onko semmoista keskustelua vielä? Ei välttämättä olekaan Suomessa, mut silleen, että mä voin räppää nopee, mä voin räppää hitaasti, mä voin räppää siitä välistä, mä voin tehdä monta eri flowta, tiedätkö? Ja jos sä alat käymään mun katalogia läpi, niin sieltä sen löydät silleen. Niin, kun siis se on vaan kiinnostavaa, että jos me katsotaan sitä niin kuin hommaa, just mä palaan siihen niin kuin skeittausnäkökulmasta sitä räppiä. Se on tietyllä tavalla asia, missä kehitytään paremmaksi ja tehdään erillä lailla ja tyyli on tärkeämpää. Tsekkaa. Pusha T:llä on vittu läski treeflippi ja se tekee sitä koko kaikista ajan portaista. Kaikista portaista sitä. Ja sit taas tiedät, että sulla on Jay-Z ja Drake, niin ne osaa tehdä paljon muitakin eri temppuja. Ne ei vaan oo se yhden läskin flippi äijä, vaan silleen, ne osaa skeittaa kaaria ja kurbeja ja portaita, silleen niillä on kaikki hallus silleen. Et se on enemmän, mitä mä jahtaan. Mäkin nautin Pusha T:stä, mä nautin Rick Rossista, mä nautin Nipsey Hussleista, mutta sanotaanko, että ne kaikki on äijii, kello ehkä silleen
ehkä vähän rajoittunut flow ja biittimakku tietyssä boksissa. Mä tykkään siitä tosi paljon ja mä haluan tehdä mitä nekin tekee, mutta mä haluan tehdä myös mitä Drake tekee. Ja tiedätkö, silleen, et mitä enemmän on biittejä ja mitä enemmän on niinku flowta ja näin, niin se on nimenomaan se, että mun mielestä siinä on se goat. Ja just korisvertauksena silleen, että niin sä voit olla hyvä heittää kolkkei, mutta silleen, että Michael Jordan osasi heittää kolkkei ja midi ja fadeaway ja osasi driblaa ja osasi lukea peliä ja osasi puolustaa ja osasi donkkaa ja osasi tehdä kaiken, tiedätkö, silleen, että se ei ollut yhden paikan specimen, vaan sillä oli jokainen niin kuin juttu hallus, niin ehkä se on alusta lähtien, mitä mä oon halunnut händlää, että mä haluan, että mulla on tarinabiisit, mä haluan, että mulla on, tiedätkö, bangeribiisit, mä haluan, että mulla on tää ja tää ja tää ja tää ja toi ja mä haluan nää kaikki float ja mä haluan nää kaikki biitit ja niin kuin, että sitä kautta mä oon ehkä rakentanut niin kuin gettomassaa itse silleen. Tiedätkö, kuinka monta kolmosta Shaquille O'Nealtäkin uransa aikana? Onko sillä yli kolme? Yksi. Yksi kolmen pisteen heitto. Se on mun mielestä leija. No. Onko sulla yhtään julkaisematonta biisiä, jonka sä tajusit, että en mä halua julkaista tätä, tää on liian pop? Ei. Ei todellakaan. Mä en oo, siis tommonen asia ei oo ikinä ohjannut mua. Jos mä fiilaan jotain asiaa, niin mä se aion tehdä. En mä rupee miettimään, että no noi ei fiilaa tätä, niin mä en tee. Joo, mutta onko se sitten sillä tavalla, että se maku siinä, minkälaisia biisejä sä haluat tehdä, on pysynyt vielä toistaiseksi ainakin niin räppipäisenä, että sitä ei ole tullut sitä? No mieti kalamiestä. Jos mulla olisi mitään aivoja mun päässä, niin, tai silleen niin kuin sen suhteen, mikä menestyy, niin en mä sitä olisi tehnyt. Mä rakensin mun koko uran silleen, että mä oon se rapedi rap, äijä tälleen, ja mä räppään näihin biitteihin, tiedätkö, super gangstaa kamaa. Yhtäkkiä mä oon tuolla vettämässä melsuun johonkin ihan super slovari biitteihin silleen, ja sen jälkeen kaikki mun fanit paskas mun naamaa. No oliko se hyvä muuvi silleen, että mä olin just tehnyt levy, missä on biisejä, mitkä menee vitsi tripla platinaa. Tai silleen, tiedätkö, että meillä on niinku megalevy ja Emma-palkinto ja näin. Että kuka vaan tavallaan uraa miettivä fiksu tyyppi olisi ehkä ollut silleen, että hei, nyt on aika hyvä kaista rakennettu silleen, että sä voit vielä tehdä tää uudestaan. Tai tiedätkö, silleen. Mut sit niinku ite oli vaan silleen, että no vitsi, on nyt tämmönen fiilis, niin nyt mä teen tämmösen. Joo, koska mulle itselle musiikkifanina on niin jotenkin, niin kuin se tuntuu resurssien hukkaukselta, että jos artistit tekee saman menestyneen levyn uudelleen. Mm. Että kun tämä on jo kertaalleen tehty. Mutta aika moni, eikö nyt Push ole tehnyt sen saman menestyneen levyn 10 kertaa? On, ja ei sen niin kuin, tietyllä tavalla taas oli mun mielestä hyvä Push-levy, mutta sitten kun mä ootan pari kuukautta, niin en mä muista enää minkä Push-levyn mä oon kuunnellut. Jep, mutta samaan aikaan sulla on välillä Push-fiilis, niin, ja sä heität se. Ja silleen, et sä silloin heitä Kendrickin uutta levyä. Niin. Se taas taiteilee kaikki seri, mutta meinaa, että äijä välillä sun tekee mieli vaan syyä se, tiedät sä, mäkkäri. Tai se yksi, tiedät sä, 7 euron pizza, eiks niin? Välillä sä vaan haluut sen, tai sä haluut sen subi. Mut välillä sä haluut lähteä testailemaan uusia makkuja jonnekin brunssille tonne, tiedät sä, Eiran johonkin sille, eiks niin? Niin se on se, sit kun sulla on mäkkäripäivä, niin sä tiedät, että mä haluan juuston nyt, anna se mulle. Niin tiedät sä, Pusha ja Rick Ross antaa sulle sen, tiedät sä, että jes, mä sain tästä mitä mä halusin. Ja sit Kendrick on se äijä, joka on silleen, että no nyt mä oon taitellut tämmöseen, että nyt me ei enää tehdä aasialaista, nyt me tehdään tämmöstä välimerellistä. Ja sit sä oot vaan joudut menee sen tyypin mukaan siitä, että sä et välttämättä saa siltä, mitä sä haluut. Niin. Ehkä mäkin muistutan jossain määrin enemmän sit kuitenkin vähän siinä puolesvälissä. Saattaa olla, että mä oon ehkä vähän siinä puolesvälissä, että no mulla on nää, että on tää Massa Type-biisi, mutta mä kuitenkin vähän koitan laittaa jotain mausteita, tiedätkö, niin kuin sinne. Koet niin. Sä vielä tehnees sitä biisiä, mistä 18-vuotias Aleksi suuttuu? Vitsi, kun mä en oikein voi tietää, mitä se äijä on enää mieleen. Mutta mä en myöskään jaksa kaistella uskollinen sille äijälle. Joka ei mun mielestä oo edes välttämättä relevanttia ja tarpeellista. Se on just se läppä, että ehkä just jotkut tiedätkö, fanit jossain kuvittelee, että ne tietää, mitä 18-vuotias Aleksi olisi halunnut. Ja ne rupeaa määrittelemään YouTube-kommenteissa sitä, että nyt sä oot pelle ja pettänyt. Mä oon se äijä, mä oon se äijä. Et sä voi sanoa mulle, mitä mä itse ajattelin tai aattelen tai tiedätkö silleen. Ja samaan aikaan silti, vaikka mä oisinkin, niin en mä nyt jaksa sitä äijää, tiedätkö sä ajatella. Mä oon nyt tää äijä. Silloin mä nautin tietyistä asioista, mistä mä en nyt enää nauti. Plus se niin kuin jäbä eli aika erinäköisessä maailmassa ja erilaisissa mahdollisuuksissa tietyllä tavalla. Ihan täysin eri mestassa silleen, että myöskin Illmaticia voi kuunnella pelkästään vaan tietyn ajan.
eihän mä nyt enää voi kuunnella sitä levyä vaan nyt pelkästään. Nyt tuli muuten himmeä, tuli ootko kattonut Ozark-tv-sarjaa Netflixissä? Superhyvä, mutta sitten tuli uusi kausi, niin siinä on kokonainen jakso rakennettu Ilmatikin ympäri. Kova pakko tsekkaa. Joo. Siis niin hullu levy kuin onkin, niin silleen, että mä en enää voi nyt, se on muhun sisäänrakennettu tänne. Koska mä oon opiskellut sen niin paljon, mutta eihän mä voi pelkkää sitä kuunnella. Silleen, niin. Että tavallaan, et junnutkin sit oppii jossain vaiheessa, että sä fiilaat nyt jotain juttu ihan sataselle 10 vuoden päästä. Sä todennäköisesti oot vieläkin silleen, että jes, mutta saisiko jonkun uuden juttu, mitä kuunnella? Mä oon nyt kuunnellut ton 5 miljoonaa kertaa. Mm. Ja sama se on tekemisesti, että silleen mulle, että no, että mä oon tehnyt tän juttu ja mä tykkään siitä, mutta mun tekis mieli tehdä nyt jotain uudenlaista. Että saisiko tehdä jotain uudenlaista. Tulee semmonen olo, että sitä mun pitää loppupeleissä kuunnella silleen. Mitä on ollut semmoisia artisteja, joita sä oot kuunnellut viimeisen vuoden aikana, millaista musaa sä et ole kuunnellut aikaisemmin? No, mä kuitenkin kuuntelen räppiä pääpainottain, mutta ehkä se on... Jos ajas Jyväskylästä Helsinkiin, niin onko 95% todennäköisyys, että sä kuuntelet koko matkan räppiä? On, mutta okei, en pelkästään. Mä oon kuunnut tänä vuonna paljon Sade. Kuunnut paljon Sade. Ja sitten... Rock Marciano on semmoinen biisi, en tiedä, tiedätkö Rock Marciano, semmoinen biisi tuolla muutama vuotta vanha levyllä kuin Secrets, missä räppää silleen vähän kuiskaamaan, semmoisen Sade-maiseen biittiin. Mä just olin pari päivää siitä lyttäällä silleen, vitsiä, että sit kun mä oon 36, niin sit mä teen tän Secretsin kuuluisen levyyn kokonaan. Ja Sade, tiedätkö, low-key tausta, ja sit semmoisella konjakki-sikari-äänellä vaan jotain, tiedätkö, kuiskailu-verbaalitekniikkaa siihen päälle silleen. Rock Marcian on niin himmeä, kun se on just semmonen niin vanha pappara, vaikka se ei oo edes kovin vanha. Mitäs, onko se just se 36? Se on se vanhempi. Se on varmaan vähän pari vuotta mua vanhempi, jotain 4-5 tai jotain. Eikö hei, no, se on 7-6 mun mielestä. Okei, eli sit se on 4-6, 4-7, mun Black Don't Crack. Joo, ja sit himmeen meininki, että se saattaa olla vaan semmoista, että lause, askel. Niinku semmoista tiputtelua, just niinku niin. Rauhallista vanhan just miehen niin. Tiputtelua. Mut joo, Sade mä oon fiilannut. Junnut, jotka kuuntelee Sade Lovers Rock-albumi, uudelleen käsittäkää käsityksenä kauniista musiikista. Se on huippu. Ja sen verran, kun mä oon opiskellut sitä tyyppiä, niin sitä ei ikin kiinnostanut yhtään. Joo. Sitä ei ikin kiinnostanut yhtään kaupallisuus. Sitä ei kiinnostanut mikään. Se oli vaan silleen, mä julkaisen levyn, kun mä haluun. Pitänyt pitkiä taukoja välissä ja ollut silleen, että ihan sama. Ja oot sä nyt tekemässä levyä? Noin 2 sinkkua oli irtosinkkua, mutta sä oot tekemässä niin kuin levyä toisaalla. Joo, juttu on. Mä en tiedä, mitä kaikki näistä sinkuista edes tulee levylle vielä. Katsotaan. Onko se levyllä julkaisuaikataulu? Ei vielä silleen. Okei, nyt mä haluan mennä takaisin siihen, mitä mä sanoin siitä, että silloin kun sä oot 18-vuotiaana haaveillut räpistä, niin räppi itsessään ja räpin paikka maailmassa ja maailman sen ympärillä on muuttunut. Nyt 10 vuotta myöhemmin, niin meillä on aika paljon keskusteluja, joita silloin ei edes osattu käydä tai niitä ei ollut aloitettu. Onko susta... Niin onko viime vuodet alkanut tekemään biisin julkaisua tai biisin miettimistä tai biisin kirjoittamista vaikeammaksi tai pelottavammaksi? Ehkä oli semmoinen kausi, että mietti mitä sanoi saa sanoa ja käyttää ja miten mä voin tämän ilmaista, mutta sitten niinku, tuli jotenkin semmoinen sensuuri, niinku ihan meni yli, että nyt niinku, jokainen sana halutaan lukea niinku jotenkin ihan väärin ja väärään suuntaan, mutta sitten niinku, ehkä haluin itse jopa taistella sitä vastaan. Kuumattaako? Ei, mä oon käynyt isoimmat myllyt jo läpi. Käviksi nämä pään sisällä? Joo, ne myös. Silleen, että ei, nyt mä oon jo aika dannoitten juttujen kanssa, tiedätkö, silleen. Mutta joo, että tässä on arvoasiat ja niin kuin se, että miten siellä nostetaan tai yksittäisiä ilmaisuja niin kuin silleen ylös, niin on nyt ollut ehkä trendannut tässä silleen joku 5 vuotta toi homma, niin siellä on ehkä tapahtunut vähän ylilyöntejä mun mielestä, miten siellä löydetään niin kuin niitä ja ehkä jäänyt itse siihen vähän myös hampaisiin, mutta sitten oppinut siitä mitä ikin, mutta En mä kyllä ehkä sensuroi itteeni vieläkään silleen, että kyllä mä aion sanoa, mitä mä aion sanoa. Onko siitä tullut asia niin kuin keskustelusta tuon ympärillä sellainen, mistä sä haluaisit räppää myös? Joo, on mulla jotain juttuja myös, mitä mä oon kirjoittanut ja se kuullaan silleen myöhemmin. Ehkä niin kuin Kalamies-levy oli multa vähän semmoinen statementti, että no, että saaks miehellä olla seksuaalisia halui ja saaks sen sanoa ääneen.
Vai onko se vaan niinku silleen instantti, että sä et, vittu sä oot pelle jätkä. Miten sä koet, että se otettiin vastaan? No silleen, että vittu sä oot pelle jätkä. Koska mä oon kyllä ehdottomasti sitä mieltä, että miesten seksuaaliset halut tai miesten seksuaalisten halujen ilmaisu oli yksi, joka otti turpaan niin kuin tuossa uudessa kulttuurissa keskustelussa. Jep, ja me ollaan sun kanssa puhuttu tästä asiasta. Mä oon sitten, tai niin kuin, mä en tiedä, ollaanko me tästä asiasta oikeasti hirveästi eri mieltä, mutta että kun mä koen, että suurin osa tai melkein kaikki niistä keskusteluista, joista tuli vaikeita tai negatiivisia tai mitä tahansa niin kuin kaventavia seurauksia, niin ne keskustelut oli tarpeellisia. Ne on vaan niin uusia, että me ei välttämättä osata niitä aina edes käydä. Se on, mä oon ehkä samaa mieltä sun kanssa, että tiedätkö, on tärkeää, että niitä asioita on framilla, mutta ylilyöntejä on sattunut. Missä vaiheessa on just tuli se fiilis, että okei, että nyt jos mä oon mies ja mä sanon, että mä haluun panna hyvänäköisiä muijia, niin sä oot naisten alistaja. Ja sit on vaan silleen, että noin, että toisin taas, jos joku nainen heittää biisin siitä, että silloin halui, niin sit se mainostetaan aina naisten voimaantumisena. Mä oon vaan silleen, että no, et me ollaan kaikki ihmisiä, meillä on seksuaalisia haluja, että saisiko niitä nyt ilmasta ihan siitä sukupuolesta niinku huolimatta. Että noissa tasa-arvoasioissa musta tuntuu, että jotain juttuja ajetaan just epätasa-arvoisilla keinoilla. Että silleen, jos sä oot tää, sä saat tehdä tän ja sua juhlitaan, mutta jos sä oot tää ja sä teet sama asia, niin sit sut lyttäätään alas, koska sä oot paska. Ja sit mä oon vaan silleen, että no tää nyt ainakaan ei oo, en mä tämmöstä tasa-arvoa toivoa. Mun mielestä tasa-arvo on sitä, että kaikki nimenomaan saa heittää, tiedätkö, sitä, mitä ne heittää. Niin, kunhan siinä ei, tiedätkö, paineta jotain toista niin kuin alaspäin. Mutta entä sitten taiteessa, sais mä ilmaista niitä tunteita taiteilijana, että jos mulla on tunne, että mä haluun painaa jotain alaspäin, niin saako siitä tehdä taidetta silleen? Saanko mä ilmaista semmoista tunnetta? Me kaikki ihmiset koetaan semmoista tunnetta meidän omaan pään sisällä vaikka, että joskus sua vituttaa ja sä haluut sanoa rumasti ja tehdä väärin. Ja usein me tehdään ja ollaan, mutta saanko mä nyt taiteen kautta ilmaista tätä, oli se oikein tai väärin, niin onko se ok ilmaista näitä ihmisyyteen liittyviä tunteita ja asioita silleen? Niin, nythän se on vähän niin kuin vastuu siitä on siirtynyt sillä tavalla niin kuin sanojalle, että kun aikaisemmin kulttuuri teki sen hyväksyttäväksi. Olisi sitten vaikka räppikulttuuri tai joku jääkiekon pukuhuonekulttuuri tai mikä taas, että miehet otti sen tilan. Miehet käyttäytyi kusipäisesti ja puristeli muijia perseistä ja niin edelleen. Ja se tietyllä tavalla hyväksytti. Voithan se edelleenkin tehdä sen, mutta sun pitää kantaa vaan vastuut siitä eri tavalla. Onko se ollut koskaan hyväksytty? No se kyllä tehtiin sellaiseksi, että se kulttuuri on mennyt vaikka siihen, että just joku seksuaalinen ahdistelu työpaikalla tai miesten semmoinen kusipäinen tytöttely ja semmoinen, niin siitä tuli niin niin kuin tietyllä tavalla suojeltua, että naiselle oli tosi vaikea sanoa sitä vastaan ilman, että se oli niin kuin tiukkapipo tai tiedätkö, niin kuin, että se ei ymmärrä jotain. Mm. Että entä sitten semmoinen, kun siitä lähti nousee tämmöinen siitä tytöttely aiheutti vastareaktio, mikä on sitten tämä sedättely, eikö niin? Mm. Feministien lempisana puhuu näistä isoista pahoista sedistä ja silleen, mutta meinaa vaan, että ehkä tietynlainen miesviha jopa on nostanut päätään mun mielestä aika isosti ja silleen nimenomaan miesten niinku demonisointi, tiedätkö, monissa niinku asioissa, niin on mä sitä niinku myös huomannut ehkä niinku täällä olevan olemassa. Et nimenomaan, että miehistä saa sanoa tosi rumasti. Tarja Halonen sanoo esimerkiksi, kun COVID tuli, että COVID-tilanne on Ruotsissa paskempi kuin täällä, koska siellä miehet päättää. Ja jengi oli ihan ok sen kanssa. Niin olisiko jengi ok, jos meidän presidentti olisi mies ja Ruotsissa ne olisi naisia, ja se mies olisi sanonut, että Ruotsissa on asiat paskasti, kun siellä naiset päättää. Niin sitä mä meinaan, että tavallaan tämmönen miesviha on tällä hetkellä mun mielestä normalisoitu asia. Että sä saat sanoa miehistä tosi rumasti ja yleistää miehiä tiettyyn boksiin, mutta silleen toisinpäin siitä on niinku katkaistu siivet, että jos sä sen teet julkisesti jossain asemassa, tiedätkö, yleistät noin päin, niin sun ura saattaa olla ohi siinä sekunnissa tälleen. Mutta ehkä siihen just liittyy se, että miehet teki sitä vitun pitkään. Naisista puhuttiin vähättelevästi. Mä ymmärrän, mistä se kumpuu, mutta juttu onkin tää, mitä mä mietin. Että miten me tullaan pääsee ikinä tasa-arvoon käyttämällä epätasa-arvoisia keinoja. Että jos me ollaan nyt näin, että hei, kun on jatkunut niin pitkään tätä tämmöistä juttua, niin nyt tehdään niin, että nyt nää saa tehdä näin ja nyt saa tehdä näin, koska me kannataan tasa-arvoa. Silleen, no mut eihän toi ole tasa-arvoinen systeemi. On silleen, niin, mutta kun tekin teitte meille. Sitten on silleen, mä ymmärrän, että tekin teitte meille. Joo, mä ymmärrän ton ajatuksen, mut silti tää työkalu, voitko perustella mulle sen teorian, millä tää tulee johtamaan siihen, että lopuksi
me ollaan tasa-arvoisia. Et kuitenkin sen keinon pitäisi olla mun mielestä se, että annetaan kaikille tilaa ilmaista samoilla yhteisillä säännöillä. Mä sanoin lössibiisis, että tiedätkö, teidän lauma on vaginoita. Sen jälkeen mä jäin miettimään, että kun mut nostettiin Framille naisvihaajana, koska tää oli niinku naisia alentava termi. Mut mä en miettinyt sitä niin. Mun mielestä se oli vaan näästi sanoa jotain tyyppiä sillä nimellä silleen, että mä oon haukkunut jengi jossain mun biiseissä kuitenkin perseen reijäksi. Mä oon haukkunut jotain jengiä mulkuiksi, mikä sitä edustaa miehiä. Että se on ihan fine, mutta sit tää ei oo fine. Ja sit mä oon niinku miettinyt, että no et mun mielestä sen pitäisi olla niin, että ei sit sanota ketään myöskään mulkuiksi. Tai silleen, että joko poistetaan niinku ne molemmat, tai sitten annetaan molempien olla. Mutta miten se tuo tasa-arvo, että me jätetään vaan toinen ja toinen ei ole ok. Eli teille on tää eri sääntö, meille on tää. Niin eihän se siis eri säännöt, niin sehän on niinku eri arvo. Tuossa toi, mitä sä sanoit aikaisemmin tuosta niin tietyllä tavalla heiluriliikkeestä tai tuosta, niin J. Coleilla on se High Four Hours-biisi, joka on ihan super hieno biisi, mutta sen lopussa se räppää just siitä, että hei, että me niin mustien voimaantuminen ja tietyllä tavalla mustien uusi ymmärrys siitä niin tietyllä tavalla vuosikymmeniä, vuosisatoja kestäneestä niin alaspolkemisesta ja kaikesta muusta, että meidän täytyy olla hereillä siitä, että jos me saadaan kaikki valta nyt, niin miten me toimitaan sen kanssa, että alistetusta tulee aina alistaja, jos ei se ole tietoinen siitä prosessista sen niin aikana. Hyvä pointti, ja toi on just se asia, mitä mä mietinkin silleen, että mun mielestä tossa on just se ristiriita, että miten me haetaan tasa-arvoa niin kuin epätasa-arvosta järjestelmän kautta. Mutta joo, tuossa mä ymmärrän täysin, mitä me ollaan käyty sun kanssa tätä samaa keskustelua. Musta tuntuu, että viimeis kun me käytiin tätä, niin mä lähetin sulle sen semmoisen heiluriliike niin kuin kuvan siitä semmoisesta, missä on ne kuulat siinä ketjujen päässä, että kun se, että tietyllä tavalla mikä tahansa heiluriliike, kun se lähtee, niin se ottaa aina heijauksen toisen. Musta oli hyvä esimerkki se, että tytöttely niin kuin tuomittiin ja sitten tuli sedättely tilalle. Mm. Mutta että se, siinä ehkä näkyy just niin hyvin se, että joo, se, että se sedättely jää siihen, ei voi olla tietyllä tavalla se, niin kuin se tavoiteltu tila, mihin jäädään, vaan se on vastareaktio sille tytöttelylle, josta sedättelystä tuli sitten varmaan, mä luulen, että nyt on ehkä käynnissä se vaihe, että se vastareaktio on se, että miehet pelkää tai sedät pelkää. Sitten siitä tulee taas joku vastareaktio. Ja niin kuin toi, mitä sä sanoit tuosta niin kuin miesvihamielisestä ympäristöstä ja tollasesta, niin musta on alkanut tuntua, että nyt on ehkä jo se vaihe, että se rupeaa niin kuin tasoittumaan vähän. Ja mä oon samaa mieltä. Ja silleen, Kendrickin levyllähän se otti just kantaa tohon koko asiaan. Joo. Hyvin paljon. Mutta se on tasoittumassa ja hyvä niin, mutta toivotaan, että se heiluri ei taas heilahan niin kuin jonnekin toiseen pääty. Niin. Se olisi kiva, että se pysyisi siinä balanssissa, koska mä ihan oikeasti, mä koen itse olevani todellakin tasa-arvon kannattaja. Mä haluaisin, että kaikilla on oikeudet elää ja toteuttaa itteensä rauhassa ja turvassa, miten he niin kuin haluaa. Ja mä toivoisin, että kaikki saisi sen saman mahdollisuuden silleen, että se nyt niin kuin oikeasti sanottakoon tässä, että se on mulle tärkeä. Ja silleen, että sen takia mä oon pohtinut näitä asioita paljon, mutta musta tuntuu, että moni vaan on jotain mieltä sen takia, että se on trendikästä ja hyväksyttyä olla sitä mieltä. Että se on helppo olla siinä intersektionaalisessa feministi-wavis sen takia, että se on niin trendikäs wave, mihin hyppää. Ja olla siellä silleen, että jos et saa tätä mieltä, sä oot niinku väärässä, mutta sit vaan itse oon kattonut vähän pidemmälle siihen, että no jotkut nämä asiat on musta hyviä, mutta sitten nämä toimintatavat ei ehkä mun mielestä ole niinku. Mutta toihan on just myös tärkeää erottaa ne keskenään. Että asiat ja tavoitteet ja toimintatavat, että ne on kaksi eri asiaa. Mm. Että sitten tämä on ollut ehkä just, niin kuin nyt mä puhun laajasti meidän, eli about meidän näköisten niin kuin hyvässä asemassa olevien niin kuin suomalaisten miehien tai länsimaisten miesten, niin tämä on ollut myös, niin kuin, että se on luonnollista, että meillä on pelkäävä tai silleen säikähtänyt reaktio, koska mehän ollaan tietyllä tavalla se kulttuurikenttä, joka joutuu luopumaan jostain. Että viime vuosien aikana mä oon joutunut vähän niin kuin ajatellaan, tai sillä tavalla niin kuin uudelleen järjestämään vaikka omia haaveita, että jos mä oon joskus junnuna ajatellut, että toimittaja tai TV-ohjelma tai talk show tai jotain muuta, ja sitten mä ruven vaan miettimään, tai vaikka politiikka, niin sitten mä välillä vaan mietin, että onks tän näköisiä jäbiä jo ihan tarpeeksi siellä. Ja tää on ehkä just sitä heiluriliikettä. Mutta miksi sun pitäisi miettiä miksi sun pitäisi tavallaan sitäkään mä en ymmärrä, että miksi nähdä oma identiteettinsä vaan omana värinä ja sukupuolena. Mä oon ihminen. Joo, ja siihen me varmasti tavoitellaan, ja mä luulen, että se on isossa skenessä vielä useamman
niin kuin tietyllä tavalla tavoite kuin miltä se välillä näyttää, mutta samaan aikaan on sanottava, että nythän meillä on esimerkiksi, se vei joku vähän reilu 100 vuotta, että meillä on tällä hetkellä Suomessa hallitus, jossa on enemmän naisia kuin miehiä. Mutta se oli niin kuin tietyllä tavalla industry standard, että miehet pyöritti näitä hommia. Ja sitten kun toi keskustelu alkoi, tytöt, nuoret tytöt tajus, joku Sanna Marin 14-vuotiaana, että musta voi tulla, että Tarja Halonen on nyt presidentti, musta voi tulla poliitikko, niin samaan aikaan, kun niiden fiilis siitä maailmasta ja niiden voimaantuminen lähti siitä, että musta voi tulla mitä vaan, niin olihan se samaan aikaan jostakin pois sieltä, missä, minne sitä valtaa oli kertynyt vitusti. Ja ne taas oli sitten meidän näköisiä jäpiä. Varmaan pakko myöntää, että en tiedä politiikasta niin paljon, että voisi heittää tuon mitään. Mutta et surullista se on, jos sä joudut miettimään, Karle, sitä, että voit sä tehdä jotain ja toteuttaa ittees sen takia, että sä oot jonkun sukupuolinen ja värinen. Niin eikö nämä ole just niitä asioita, mitä vastaan me taistellaan? Joo, ja sitten mä oon ehkä lohduttanut itseäni sillä, että tää on luultavasti vaan sitä oppimiskäyrää. Vai onko se silleen, että niin, muut taistelee sitä vastaan itselleen, mutta mä en saa taistella itselleni siitä? Niin, koska joku muu on taistellut sen muun puolesta mulle jo. Mutta niin, meinaat sä, että sun pitäisi jäädä pois jostain, koska sä oot mies, joka on valkoinen? Niin, mä en tiedä pitäisikö, mutta mä oon tehnyt kyllä viime vuosina niin. Mä oon väistänyt mestoista siksi, että mä oon ajatellut, että, niin kuin, että tämän näköisellä pakalla pelaavaa jengiä on pyörinyt sillä kentällä jo tarpeeksi. Okay. Mutta nyt sitten esimerkiksi politiikan suhteen musta tuntuu tällä hetkellä vähän niin kuin 18-vuotiaasta gettomasasta, että I can't leave rap alone, the game needs me. Mm. Niin mulla on vähän politiikasta nyt sillä tavalla sama fiilis, että on sellaisia asioita, joita politiikan sisällä ei keskustella. Esimerkiksi vaikka puoluepolitiikan kritiikki tai nykyisen poliittisen järjestelmän kritiikki, niin sit musta tuntuu, että fuck it, ihan sama mitä sukupuolta ja minkä näköinen jäbämä on näistä asioista. Pakko pitää myöntää, että mun mielestä toi koko niinku tiedätkö, tasa-arvokulma ja ton wokeismin pointti on mennyt ohi siinä vaiheessa, jos se on saanut oikeasti ihmiset kelaamaan, että mä en saa tehdä tätä, koska mä oon tän sukupuolinen ja värinen, koska eiks just toi ole se asia, mitä vastaan sen kuuluisi taistella? Joo. Niin eiks toi vähän syö itteensä. Mutta siinä jos me luodaan tilaa uusille äänenpainoille, ehkä tää on ratkaissut multa paljon, että nyt mä teen YouTubeen tätä mun keskusteluohjelmaa, niin musta tuntuu, että mä en vie keltään multa tilaa. Että tätä kattoo ne, jotka haluaa kattoa. Jos mä olisin, en mä tiedä, jossain muussa mediapaikassa, niin sitten mulla saattaisi olla enemmän syyllinen olo siitä, että nyt mä vien joltakin niin kuin, tietyllä tavalla vaiennetulta ääneltä äänenpainon, mutta että tohon suhun. Pakko myöntää, että mä en näe asioita noin. Mä näen, että jengin pitää grindaa sen paikan eteen. Mä en tuu antaa mun paikkaa kellekään. Sen takia, että miksi mä antaisin jollekin jonkun, mä teen töitä kellon ympäri, että mä saisin sen. Jos joku haluaa sen paikan tulla hakee, sen on paras tehdä töitä kellon ympäri sen tyypin silleen. Joo, kyllä me varmaan kelataan tuosta vähän eri lailla, plus mä kelaan ehkä niin, että tää on väliaikainen vaihe. Että tää on sitä, että kulttuuri oppii niin kuin käsittelemään asioita uudella tavalla, niin sit tää on ehkä se kohta, kun mun pitää väistää. En tiedä, onko se liian raju, mutta rehellisesti musta kuulostaa siltä, että sut on vähän alistettu johonkin paikkaan ehkä. Kyllä mä koen, että mä oon tehnyt sen itse. Mun mielestä pitäisi saada olla ihmisenä sitä, mitä sä haluut olla. Ihan sama, minkä värinen ja sukupuolinen sä oot. Kaikkien, ehdottomasti. Mut myöskään, mä en tuu kellekään antaa yhtään mitään. Mä sen tiedät, kun mä teen sun pitää tulla itse ottaa se ja tekee se silleen, tiedätkö? Se on se juttu mun mielestä. Mun mielestä on niin kuin hassu, että johonkin työpaikkoihin edes pitäisi olla silleen, että täällä pitää olla kiintiö näitä ja näitä. Mun mielestä pitäisi vaan sulkea se koko systeemi ja katsoa pelkästään sitä, että okei, kenen meritit ja CV ja mikä sanoo, että sitä mikä niin, on. Siinä tulee sitten taas se, nyt ollaan aika perusasioissa, mutta mä ajattelen, että siinä tulee se ongelma se, että jos me näytetään esimerkiksi nuorille, niin kuin että mikä tahansa ammatti, lentokapteeni, jos niistä 95% on miehiä, niin se on pienempi todennäköisyys, että sieltä kasvaa junnuista, tytöistä lentokapteeneja, ja jos ei ne näe sitä esimerkkiä. Niin sen takia meidän pitää monissa paikoissa suojella sitä, että me saadaan tietyn näköisiä ihmisiä tai vaikka tietyn sukupuolisia ihmisiä tekemään asioita, jotta me pystytään avaamaan sitä peliä. Ehkä mulla on itsellä hassu fiilis niin kuin siitä, koska mä voin puhua vaan mun alan puolesta, mutta mä tiedän sen, että mä aloin räppää, heitin miljoonia tuntia freestyleja, tein itse omat biisit, miksattiin ne, tehtiin itse omat videot, tehtiin itse omat kaikki silleen, että me oltiin tehty varmaan 100 biisiä. Oikeesti, meillä oli varmaan 50 biisiä kuitenkin tehtynä ennen yhtään keikkaa ja sanotaan, että vaikka 20-30 julkaistuukin biisiä ennen ekaa keikkaa ja ekasta keikasta mä sain
palkaksi 0 euroa, en yhtään mitään. Hyvä, että ei jääty miinukselle ekaat 3 vuotta niistä keikoista. Tiedätkö, silleen, ja niin kuin, se grindi oli sairas. Ja sitten jossain vaiheessa tähän gameen ilmestyi semmoisia mimmiräppäreitä, kellä oli julkaistuna 1 biisi. Ja sen jälkeen niillä on haastattelut Hesarissa ja Telkkarissa ja jokaisessa lehdessä. Ja siellä ne sanoo, että ei vitsi, kun on naisena vaikea saada, tiedätkö, omaa ääntä kuuluviin. Ja mä mietin silleen, että wow! Että olipa tosi vaikeet näköjään, että teillä on 1 biisi, mitä ei kukaan kuuntele, että saatte jokaisen media hereille. Että vitsi, kun itse hakkas rystyset ruvella tuolla Jyväskylässä, tiedätkö, 5 vuotta päätä seinään, että sai niinku mitään leipää tai mitään tästä ja ne tunnit oli niinku ihan sairaita, niin siinä vaan, että pitäisikö mun oikeesti kokea, että mä oon ollut jossain etuoikeutetussa asemassa verrattuna teihin, kun nyt mä näen, että ihan selkeästi saatte vaan ilmaiseksi tämän kaiken silleen. Että kyllä se provosoi mua, tietysti. Niin, kyllä mä vähän eri mieltä siitä ilmaisuudesta sen takia, että sitten jos miettii vaikka niitä mimmiräppäreitä, jotka on tässä viimeisen 10 vuoden aikana tehnyt asioita, niin ne on joutunut aika tyhjälle tontille tekemään. Niin kuin siis mä tarkoitan tyhjällä tontilla sitä, että ei ole hirveästi ollut esikuvia siitä, että tämä on edes mahdollista. Suomessa? Niin. Tai siis yleisestikin vaikka rapin sisällä. Naissukupuolinen räppäri tai naisolotettu räppäri on, niin kuin, totta kai meillä on ollut Lil Kimit ja meillä on ollut... Niin kuin, eikö meillä Suomessa on myös ollut Mariska? Meillä on ollut Mariska ja meillä on ollut muutamia niin kuin sellaisia. No Mariska lähti sitten siinä vaiheessa, kun siitä tuli isompi artisti, niin sitten se ei ollut ehkä enää räppiä niin paljon. Ja tämä on taas näitä juttuja, että mun pitää disclaimerina sanoa, että mun mielestä Suomessa on lahjakkaita naisräppäreitä, ketä mä itsekin kuuntelen ja fiilaa ihan ehdottomasti, mutta mun mielestä niiden pitää raivaa se tila tekemällä tarpeeksi monta vuotta tarpeeksi kovia biisejä julkaisemalla niitä, eikä vaan ilmoittamalla, että tämä peli on epäreilu, että ne saa tietysti joku tilan jostain. Niin sitä mä en ehkä tykännyt, koska se ei mun mielestä ollut sitä duussien maksamista tässä hommassa. Mutta jos otetaan esimerkkinä tai tarkastellaan, jos vaikka puhutaan jostain jääkiekosta, niin musta on selvää, miksi naisten jääkiekkoa ei arvosteta yhtä paljon kuin miesten jääkiekkoa. Koska kukaan ei mene kattoo niitä pelejä. Koska niitä ei näytetä telkkarissa, että kukaan kiinnostuisi niistä. Ai, onko se telkkari, mikä sen määrää? Tai mä väitän, että se, mistä naisten niin kuin, että miesten jääkiekko tulee luultavasti aina olemaan niin kuin X määrän niin kuin suositumpaa kuin naisten, koska se on nopeampaa ja se on aggressiivisempaa ja se rytisee kovemmin ja bla bla bla. Jääkiekon henki vaan nyt on sellainen, että se on semmoinen gladiaattorilaji. Mutta että jos me halutaan vaikka nostaa, meillä on Suomen naisjääkiekkomaajoukko, jos me halutaan nostaa sen kunnioitusta, niin meidän täytyy, mä koen, että meidän täytyy tehdä tiettyjä asioita ennen kuin sille on kysyntää, jotta sille tulee kysyntää. Meinaat sä, että Suomessa ei käynyt jääkiekkopeleissä ketään katsomassa niitä ennen kuin ne näkyy telkkarissa vai? Ei vaan, että kun siitä tuli miesten kulttuuri tietyllä tavalla ja sitten kun tuli naisia, jotka dikkasi jääkiekosta sikana ja ne halusi antaa koko elämänsä ja panostaa täysillä siihen, niin jotta se arvostus nousee sitä kohtaa, niin sitä pitää myös näyttää ennen kuin sille on olemassa olevaa kysyntää. Tai mä koen, että portinvartijoiden ja median ja niin kuin tietyllä tavalla niiden asioiden, jotka synnyttää ilmiöitä maailmassa, tai vaikka just toi, mitä puhuttiin tuosta niin kuin työpaikkojen sukupuolijaosta, niin on paljon niin kuin muutosta vaativaa kulttuuria maailmassa, joka ehkä joku vaikka mustien kohtelu Yhdysvalloissa, just jossain niin kuin vaikka joku pajarilainsäädäntö, tai ne pajari ja siihen liittyvät rikostuomiot Jenkeissä, tilastojen mukaan mustat ja valkoiset polttaa pilveä yhtä paljon, mutta vankiloissa on pilvestä silleen 10 kertaa enemmän mustia ihmisiä, niin jos tällaisia isoja rakenteellisia epäkohtia lähdetään muuttamaan, niin siellä tulee tilanteita, joka voi vaikuttaa siitä aikaisemmasta tilanteesta hyötyneelle epäreilulta tai oudolta tai niin kuin tarpeettomalta, että mä en saanut tota jeesiä ikinä, mutta että niin kuin niin moni kulttuurinen asia, mistä me hyödytään, niin ei me huomata niitä enää. Mä en tiedä, että onko mustat ja valkoiset ehkä välttämättä suora vertauskuva silleen miesten ja naisten lätkää, koska en mä tiedä, että onko se nyt siitä väärin niin kuin sanoo se asia, mutta silleen, että eikö miehet nyt ole kuitenkin vähän fyysisempi. Ja siitä syystä se pelin taso on, tiedätkö, mitä se on. Eikö se nyt kuitenkin ole vähän niin kuin, että mitä se oikeastikin on? Joo, kyllä mä silti samaan aikaan ajattelen, että naisten jääkiekon potentiaali on suurempi. Munkin kuin mielestä siinä on potentiaali, mutta ehkä mä oon miettinyt sitä, että pitäisi saada ne mimmit kiinnostua menee kattoo sitä mimmien lätkää. Että se on se juttu, että miksi naiset ei mene tukea sitä naisten jääkiekkoa. Mutta joo, niille pitää jotenkin, niitä pitää altistaa silleen. Ja tää on just se niinku esikuva-asia, että tietyllä tavalla... Sen jälkeen, kun tuli tämä uusi sukupolvi naisräppäreitä,
tai tyttöräppäreitä tai naisoletettuja räppäreitä, niin mä koen, että tuolla on aika paljon tyttöjunnuja, jotka niin kuin silleen lapsia tai nuoria, jotka koki sen uudella tavalla itselleen mahdollisena sen jälkeen. Että jos ne oli siihen asti vaan nähnyt jonkun Mariskan jälkeen pelkkiä jäviä. Katsotaan, mihin se tilanne tulee menee. Onks? Mulle on silleen ihan sama, että vaikka tulevaisuudessa 80% räppäreistä olisi naisia, kunhan ne on vaan tarpeeksi hyviä. Silleen, että mun mielestä jengin pitää vaan saada tehdä, mitä ne tekee ja mitä ne haluaa tehdä. Mä oon ehdottomasti sitä mieltä. Mutta mun mielestä sitä lopputuloksen niin kuin manipulointia on ehkä, mä en ole varma taas siitä niin kuin ajatuksesta, että ajatellaan, että tässä pitäisi olla näitä ja tässä pitäisi olla näitä. Vaan mun mielestä pitäisi antaa vaan samat mahikset toteuttaa ja sitten katsoa, että mihin piireihin naiset ja miehet löytää. Ehkä mä en mä tiedä, ajattelenko mä liian niin kuin perinteisesti siitä silleen asioista, mutta lähtökohtaisesti ehkä mun elämässä mä oon kokenut, että miehet ja naiset on samanlaisia pääpointeita, mutta sitten tuntuu, että ehkä naiset on suuntautunut enimmä, että isompi osa naisista ja isompi osa miehistä, niin saattaa olla jotkut tietyt kiinnostuksen suuntaukset erikseen. Ja mä en tiedä, että onko se silleen kulttuurillinen asia sit vai niinku, että mikä, ajattelet sä, että se on kokonaan kulttuurillista silleen? Mä ajattelen, että jos tyttöjä ja poikia ei olisi kasvatettu niin suunnitelmallisesti, niin ne erot olisi edelleen olemassa, mutta ne olisi pienempiä. Niin mun mielestä se on hyvä esimerkki just vaikka joku ala-asteen koulukulttuuri, että pojat saa, en mä tiedä kuinka paljon tässä on päästy eteenpäin, mutta jos mä ajattelen, että kun mä oon junnu, niin pojat sai huomattavasti enemmän anteeksi sitä, että ne oli romuluisia, ne törmäs kamoihin ja heitteli juttuja ja tappeli keskenään, koska pojat on poikia. Tytöillistä odotettiin, että ne on kiltempiä ja herkempiä ja hyviä äidinkielessä ja muuta. Niin kauan kun se kulttuuri tukee niitä odotuksia, mitä sukupuoli asettuu, niin kauan ne myös korostuu. Mut on ihan sata varma, että vaikka me saataisiin kaikki kulttuuriset asiat kitkettyä, niin me ei silti kitketä miesten ja naisten välisiä eroja tai niiden toiminnassa olevia eroja. Jos mä sanoin, että mulla ei ole heti vastausta, mutta mulla on kysymys. Toivottavasti mua ei niinku dumata siitä. Muistatko semmoista ala-asteella, että tytöillä oli yksi tai kaksi kaveria, kenenkaan ne oli bestis, ja jätkillä oli 30 äijän lössy, mihin kaikki oli kutsuttu. Onko se kulttuurillinen asia? On se varmaan jossain. Vai oli ensinnäkin se kysymys, oliko tämmöinen asetelma sun mielestä olemassa? No, jos mä ajattelen omaa nuoruutta, niin se oli sitä, että meidän ala-asteen pihalla pojat otti jalkapallokentän tai pesäpallokentän välitunnilla ja siitä se lössi tuli. Että tietyllä tavalla pojat valtas sen jonkun harrastuspisteen ja sitten tytöillä oli niitä porukoita. Mutta sitten taas tuossa saattaa tulla enemmän se, että tytöillä on annettu tilaa tai tytöt on kasvanut paremmin siihen, että niillä on paremmin jotenkin nuorempana tilaa syvällisille tai jotain maailmaa ihmetteleville keskusteluille ja semmoiselle niin kuin tunnepuheelle ja muuta. Että pojat skapas siitä, että kuka potkaisee, niin kuin kuka on jalkapallossa paras siinä, kun tytöt saattoi mennä niin kuin tietyllä tavalla käymään päivää tai elämää tai suunnitelmia tai asioita läpi. Niin on siinä joo, siellä on ihan sikana suku, mutta ehkä se näkyy nyt siinä, että just joku jäbät ja tunteet. Podcasti on silleen entisiä jalkapalloilijoita. Mä kävin niitä jossain tapahtumassa ja sitten 4 tyyppiä sanoi, että mä oon pelannut koripalloa tai mä oon pelannut jalkapalloa ammattilaistasolla. Ja ennen sitä, kun mä aloin miettimään tunteita, niin se urheilukenttä oli ainoa paikka, missä mä purin niitä. Että jos mulla oli paskapäivä, niin sitten mä pelasin aggressiivisesti. Ja niin kuin, että tollaisissa asioissa se mun mielestä just näkyy, että ja että ne on tosi usein tosi niin kuin näkymättömiä tai salakavalia ne odotukset, mitä me laitetaan. Joo. Mä haastan, mä tiedän, mulla on vähän kärkäs tyyli, mutta silleen, että mun itse omassa uskomuksessa, niin kuin miesten ja naisten se, että missä asemassa me ollaan ja miten ne erot on, niin siinä on kulttuurillisia vaikutuksia isosti. Mä oon sun kanssa siitä ihan täysin samaa mieltä, mutta mun mielestä mä myös uskon siihen, että on myös biologisia eroja olemassa. Joo, mä en missään tapauksessa kiistä niitä ja mä uskon myös, että jos me pystyttäisiin nyt tykittämään vaikka sanotaan 50 tai 70 tai 100 vuotta niin kuin semmoista jotenkin tosi tietoista ja avointa niin kuin lasten sukupuolikasvatusta, että mene sinne, minne sydän vetää ja kaikki on sulle mahdollista ja tee just sitä, mitä haluaa, niin me tullaan edelleen löytämään ammatteja, joissa on jyrkkiä sukupuolijakaumia tai me tullaan löytämään jotain kulttuurin alueita tai asioita, joissa on jyrkkiä sukupuolijakaumia, että 80% on yhtä sukupuolta. Kun se on vähän se, mitä mäkin ajattelen.
Että sitten, että voidaanko me saada kuitenkaan jokaiselle alalle niin kuin 50-50. En mä usko, että se on myöskään se tavoite. Mä uskon vaan, että se tavoite on se, että kun Junnu miettii maailmaa, niin se ei ajattelisi mistään asiasta, että toi ei kuulu mulle, koska mä oon väärä märinen tai väärän sukupuolta tai jotain muuta. Tosta mä oon ihan samaa mieltä, että silleen pitäisi saada olla ja pitäisi saada tehdä. Mutta samalla kun sä mietit noin, niin miksi sä sit mietit itsestäsi niin, että no mä en valkoisena miehenä saa mennä tonne? Niin kun mä ajattelen, että ehkä että nyt on se tila, tietyllä tavalla se aika, että meidän pitää näyttää niille junnuille tai meidän pitää näyttää niille tytöille, että joo, totta kai sä voit olla talk show host. Niin kuin, että tietyllä tavalla musta tuntuu, että mä oon niin vitun on läpi onnekkaan elämän kasvanut silleen jossain niin kuin opettajan, niin kuin semmoisen niin kuin hyvin huolehtivan perheen lapsena jossain Tornion semmoisessa lintukodossa ja niin kuin, että kaikki on silleen, en mä sano, että kaikki on ollut mulle helppoa, mutta kaikki on ollut mulle lähtökohtaisesti paperilla helppoa siksi, kuka mä oon. Että mä oon silleen hyväkuntoinen, niin kuin silleen ok, niin kuin jotenkin niin kuin kaikilla tavoilla silleen, että mulla on käynyt hyvät säkä korttien kanssa, niin sit mä koen, ja ehkä tää on joku asia, jota me opitaan vuosien päästä katsomaan, että joku asia meni liian pitkälle tai joku otettiin liian syvällisesti tai jotain, mutta kyllä mulla on vähän semmoinen olo, että mä oon niin kuin hyötynyt muiden kustannuksella elämässä. Okei. Ja sit mä koen, että ehkä mulla ei oo sitä oloa. Pitäisiköhän mulla sit olla se olo. Silleen. Mä koen, että mä tuun vähän huonosti taloudellisesti pärjäävästä rikkinäisestä perheestä, missä mä oon diilannut mun alkoholisti faijan kanssa mun elämää. Ja tiiätkö, mä oon saanut koulussa huonoja numeroita. Mm. Ja sit tiiätkö, se oli yksi juttu, minkä mä osasin. Ja mä laitoin siihen mun kaiken ajatuksen ja aloin jahtaa sitä. Ja mulla meni ihan sikkaa monta vuotta, että mä sain edes pienestä palasta niin kuin siitä kiinni. Mm. Ja sit tiiätkö, mulle se, että tässä vaiheessa, että mun pitäisi deletoida se kaikki ja sanoa, että mä sain tän, koska mä oon valkoinen mies, niin se tuntuu mulle vaan jotenkin väärältä. Niin kun sitä ei mun mielestä kukaan sano, että sä sait sen siksi, että sä oot valkoinen mies. Mun mielestä se, mitä, jos mä yritän nyt puhua jonkun pääni sisällä kaikuvan äänellä, niin mä sanon, että sä et joutunut huolehtimaan tietyistä asioista siksi, että sä oot valkoinen mies. Mutta mä myös jouduin huolehtimaan tietyistä asioista. Just näin. Se, missä mun mielestä niin kun tämmönen, okei, käytetään nyt vaikka termiä woke-keskustelu, on mun mielestä mennyt monessa kohtaa liian, tai se keskustelu on jouduttu käymään sillä välillä, että se on välillä kuulostanut siltä, että tietyille ihmisille on sanottu, että sun kärsimyksellä ei ole väliä. Ja mä muistan jo junnuna, kun mä aloin heräämään johonkin poliittisen kentän oikeisto-vasemmisto, niin sit mä tajusin sen, että vaikka mä olin suurimmaksi osaksi vasemmiston kanssa monista asioista samaa mieltä, niin sit musta tuntui, että toi ei ole reilua, kun valkoiset tai niin kuin vasemmistolaiset sanoo, että vauraan ihmisen kärsimyksellä ei ole väliä. Että jos sä oot rikas, niin se, että sulla on joku asia perseestä, sillä ei ole merkitystä. Ja siinä mun mielestä sivutetaan se niin kuin tietyllä tavalla inhimillinen tai ihmisen kokemus, että se on ihan sama, kuinka varakas sä oot, tai kuinka onnekas, tai mikä tahansa sun lähtökohta on, mutta jos sulla on elämästä perseestä, jos sulla on elämässä perseestä olevia asioita, niin se on perseestä. Ja sitä ei pitäisi väheksyä. Ja samaan hengenvetoon, sitä ei pidä väheksyä, että se ei silti ole helppoa, tai se ei vaadi, se ei tarkoita, että se ei vaadi uhrauksia, tai se ei tarkoita, että se vaadi vitusti duunia, jos ihminen menestyy ja se on valkoinen tai jotain. Se ei tarkoita sitä, se vaan tarkoittaa sitä, että tietyt asiat ei kosketa meitä. Meidän ei tarvitse stressata tietyistä asioista samalla lailla. Meidän ei tarvitse pelätä tiettyjä asioita. Ehdottomasti. Että kun Grade julkaisee biisin tai tekee jotain, niin sen kommenteissa on tiettyjä asioita, joita sulle tai mulle ei tulisi koskaan omissa tekemisissä mieleenkään pelätä. Todellakin. Se on ehdotonta. Mutta samaan aikaan Graden kanssa puhuneena suoraan Graden suusta sekin on silleen, että mulla on taas se etuoikeus, että mä voin mennä tiedätkö, lavalle tuonne ihan missä vaan ottaa mikin käteen alkaa räppää ja jengi katsoa, että okei, musta ei räppää, tuon on pakko olla dope. Mm. Että tavallaan se on aina, mä hiffaan mitä sä haet takaa ja kyllä mä toivoisin, että just kaikille saataisiin, että silleen hyvä, tiedätkö, turvallinen fiilis. Mä oon just sen kannan, mutta just, että asiat ei aina oo ihan niin super yksioikoisia kuitenkin, kuin miten tuntuu, että jengi haluaa ne niin kuin pistää silleen. Yksi, mihin mä oon vähän laskenut nyt jotenkin toivoa, niin kuin semmoisen keskustelun uudelleen jotenkin, en mä tiedä, niin kuin seuraavien steppien ottamiseen, että kun räppiä on pennottu nyt aika paljon kaikkea muuta, mutta musta tuntuu, että stand-up-komiikka sai pidettyä jotenkin aika hyvin sen, että hei, tää on turvallinen tila, jossa kaikki on huumoria, jossa saa sanoa tosi vitun urpoja asioita. Niin, tai ainakin tällä hetkellä taistelee eniten sitä juttua niin, vastaan sinne. Niin, joo. Koska sitten mä niin kuin ajattelen, että
on paljon semmoisia asioita, joita mä koen, että se on tervetullutta, että joku sanoo jonkun asian ääneen, että me kiinnitetään huomiota, mutta sitten se ei ole aina niin fresh, kuinka paljon se huomio kiinnittyy jonkun yhden ihmisen yksittäiseen tekemiseen. Mm. Sanotaan vaikka se vagina-esimerkki tai vagina-sanan käyttäminen esimerkki, niin mun mielestä se on ihan fresh, että joku sanoo ääneen tai me käydään se keskustelu, että hei, että ollaanko me hiffattu, että iso osa niin kuin meidän pilkkasanoista on vaikka mieluummin feminiinisiä, että, niin kuin, että meillä on Englannissa, meillä on pussy ja meillä on bitch ja meillä on niin kuin tiettyjä. Mutta kun me ollaan Suomessa, me haukutaan jengiä mulkuiksi paljon enemmän kuin vaginaksi, niin olisiko se fresh, jos joku sanoisi sen? Ei, se ei olisi yhtään fresh, vaan se olisi tiedät silleen, miksi ajattaja etuoikeutettujen, tiedät se juttu niin, eteenpäin. Niin kuin siinä, kun mä ajattelin, että se vagina juttukin liittyi siihen, että just oli aloitettu jenkeissä se keskustelu siitä pussy-sanan käyttämisestä, että miksi te sanotte, että pussy on heikko, että pussy pystyy synnyttämään ihmisen. Että kun sä potkaset vähän miestä munille, niin se on täysin aseeton. Niin siellä, niin kuin, mä koen, että se vagina-keskustelu oli osa sitä, mutta että silloin kun noita asioita otetaan esiin, niin mä koen, että niissä on aina niin kuin tietyllä tavalla, tai suurimmassa osassa on se, että siellä on joku pointti, joka on hyvä ottaa nouttia ja sitten huomata, että nyt tämä kohdistuu yhteen asiaan ja yhteen ihmiseen, yhteen biisiin, yhteen lainiin, että eihän se nyt oikeasti ole noin vakavaa ja noin isoa, eikä se edes ole. Mutta sitten mä koen, että on samaan aikaan tärkeää, että me käydään niitä asioita läpi, että hei, niin kuin just vaikka joku transoikeudet, että nyt vasta opitaan käyttää jotain tai käymään läpi jotain termejä tai miten me suhtaudutaan ihmiseen, joka ei koe, että se sukupuoli ei ole sen, niin sitten se voi tuntua meille tosi vitun oudolta, että miksi tästä asiasta puhutaan, mutta sitten me vaan ajan tasolla huomataan, että niin, että toi me pidettiin niin itsestään selvänä, että tosta ei tarvi välittää. Ja sitten kunnes joku tökkäs meitä ja sitten se tuntui meistä epämukavalta ja sitten me ruvetaan hiffaan tää. Jep. Mulla on nytkin semmonen fiilis, että mun varmaan sanoo jotain, että joku känselöi mut saman tien silleen. Tuolla tulee joku otsikko, Moso sanoo näin, sit ne nostaa. Mitäs me keksittäis laittaa sun suuhun? Mitä sä voisit sanoa, että me voitais viedä tää loppuun? Disclaimer. Ei. Mä seison niiden asioiden takana, mitä mä oon sanonut joka tapauksessa. Mä koen, että mä oikeesti välitän siitä, että mä haluaisin, että ihmisillä olisi tasa-arvoa. Ja mä funtsin näitä asioita oikeesti paljon tai silleen, ei ne tule mistään, että mä sen just äsken keksin kuitenkaan, vaan tulee pohdittua ja pyöriteltyä. Ja se on hyvä tälleen puhua, koska mun mielestä tästä löytääkin sit niitä uusia kulmia. Joo, ja se on mun mielestä epäreiluita, että tietyllä tavalla ihmisiä syytetään tai ihmiset nostetaan tikunnokkaa asioista, mutta sitten ei olla valmiita käymään keskustelua. Se on asiassa fakta, koska kyseenalaistaminen on meidän ainut tie löytää totuus. Sitten jos kyseenalaistaminen kielletään, niin tiedätkö, mitä sitten tapahtuu? Tai jos mistä tahansa tekemisestä hyökätään, mutta ei anneta sitä mahdollisuutta, että siitä kaikki jollakin tavalla opittaisi tai hiffattaisi molempien puolien pointit tai jotain. Että jos niistä asioista ei keskustella, niin sitten mä koen, että se kehitys on paljon hitaampaa. Siis en joo. Me ei lähti nyt ihan räppihommista tämmöisiin niin kuin ihan muihin hommiin. Mutta ehkä se pointti just oli, että räppihommatkaan ei ole enää pelkkää räppihommia, että räppiistä tuli niin vitun isoa, että sit siihen alkoi kohdistua muitakin katseita ja muita kysymyksiä ja kaikkea muuta. Onko meillä kohti joku 4 tunnin jakso purkissa? Ihan sairas. Onko tämä 2 tuntia? 2 tuntia. Kun meillähän on silleen, että täällä keskusteluohjelmassa alle 1,5 tunnin jaksoja kutsutaan TikTokeiksi. Niin me ollaan kuitenkin saatu saavutettua se. Mutta okei, mä haluan vielä kysyä sulta sitä, että silloin 18-vuotias Aleksi voitti rapin Suomen mestaruuden, oli silleen, että, se, että, niinku, että tästä tää mun biografia alkaa. Ja nyt sä oot tilanteessa, että nyt sä oot viime viikolla saanut sen 8:lla alkavan bemarin. Ja se on niinku asia, jota jos olisi silloin sanottu, niin sä olisit ollut silleen, että, että se CLS on jo tosi leija, että en mä usko, että se siitä, mutta 8:lla alkava bemari. Niin musta tuntuu, että sä oot saavuttanut jo asioita, joita sä et silloin osannut haaveilla. Mitkä on sun uusia jotenkin viimeisen 5 vuoden aikana tullut sit uusia keloja tai haaveita siitä, että mitä sä haluat tehdä tai mikä on sulle. Koet sä, että nyt sä oot siinä mestassa, että mä pääsin sinne paikkaan, missä mä haluan olla ja nyt niin kun mulla on tää fillari ja nyt ajetaan tällä ja nyt mä teen tätä räppiä ja nyt mä teen keikkoja, vai onko syntynyt uudet asiat tai paikat tai jutut, mitä sä haluat tehdä tai minne sä haluat mennä? Mä oon tehnyt itselleni niin paljon, niin mä haluaisin, tiedätkö, auttaa muita ja tiedätkö, luoda polkua muille. Ja koska tulee KPC-levyyhtiö? Ei, tiedätkö, sitä ei välttämättä tuu, mutta jossain toisessa muodossa mä haluaisin päästä auttamaan seuraavia tulevia tyyppejä. Että mä kelaan, että se on se luonnollinen jatkumo tästä eteenpäin ja mulla on fiilis niin kuin siitä, että musta tuntuu, että mä oon itselleni saanut rakennettua ja tehtyä täällä aika paljon ja ehkä tyydyttänyt itteni niin kuin siinä muodossa.
seuraavaksi ehkä tekisi mieli vaan niin kuin jakaa jotenkin muillekin. Oot sä vielä, niin kuin, onko se tällä hetkellä energia vai onko se asia, jota sä niin kuin keksit jo? Mitä, mä niin menen sitä kohti koko ajan. Mulla on suunnitelma, mutta mä en aio siitä vielä jauha, koska se on parempi tehdä. Okei, sitten maallisimmista asioista. Toi, nyt on kasisarjalainen. Mikä on seuraava niin kuin maallinen haave, mitä sä haluaisit? En mä tiedä. Mä vasta... talon mä haluaisin Jyväskylästä. Omakotitalo. Joo. Joo, mä haluun eroon tosta kallion kämpästä ja mä haluun talo. Ja sitten, niin kuin, että sitten sulla ei ole kämppää täällä, että sulla on vaan talo Helsingissä. Ja ei kun tuolla Jyväskylässä ja sitten jos sä tulet, sun pitää tulla tänne, niin sit sä oot hotellissa tai jotain muuta. Ei, en mä täällä koskaan ole. Olit sä edes silloin, kun sä hankit sen kämpän? Silloin, kun mä hankin sen, niin alkoi koronasulku heti. Hmm. Niin mä olin niin kauan, kun Uudenmaan rajat oli kiinni, kun ne avattiin, niin sit mä olin gone. Ja sen jälkeen sä oot ollut oikeastaan vaan tarpeen mukaan täällä. Aika lailla, joo. Hassua, mihin voi räpillä päästä Jyväskylästä. Ja sitten niin kuin toi on hauskaa, että tietyllä tavalla niin kuin tää Helsinki on aina semmoinen niin kuin keskusta kaikille asialle ja niin kuin tuntuu, että tai väitetään, että ei pysty oikein tekemään muualta, mutta sitten sä oot niin kuin ensin urallisesti päässyt tänne, sä oot muuttanut tänne ja sitten sä oot edelleen tajunnut, että sä haluat asua Jyväskylässä. Se ajatus siitä, että tää on kaiken keskus, mihin pitää tulla. Hmm. Niin mä oon kerran jo kyseenalaistanut se artistitasolla ja mun mielestä meillä on vastaus siihen, että ei tarvii, eiks niin? Seuraavaksi mä haluan kyseenalaistaa se ihan musiikkibisneksen tasolla. Ja ehkä se on se, mikä seuraavaksi on se juttu, mikä mulla on mielessä niin kuin seuraaviin vuosiin sitten myöhemmin. Osaatko sä sanoa suurimmat syyt, miksi sä viihdyt Jyväskylässä versus Helsingissä? Ehkä se on vaan ihmiset, koska täällä mun niinku, tutut on paljon silleen, vaan niinku, piireistä. Hmm. Niin sit välillä tarvii vaan muitakin tyyppejä. Okei, on mulla täällä Jyväskylä-tyyppejäkin paljon, mutta täällä on vaikeampi nähdä ihmisiä myös. Koska mä en voi vaan soittaa mun homille, että mitä ei mennä syömään viismin, mä oon pihassa ja mä oon siinä pihassa. Hmm. Kun täällä asiat ei toimi niin nopsa. Meillä on niin pieni kylä, että kaikki sujuu aina nopeasti ja sutjakkaasti. Mm. Mä ehkä jopa sanoisin, että niinku välimatkat ja niiden taittaminen ja asioiden hoitaminen sujuu mulla Jyväskylässä näpsäkämmin. Koska jos mun pitää käydä kaupassa, mun pitää käydä postissa, mun pitää käydä Beyondissa, mun pitää käydä studiolla, mun pitää hakea tää juttu tuolta, niin pam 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 pam, se oli yksi tunti. Mm. Jos mun pitää Helsingissä tehdä noi asiat, niin se on silleen, valitse kaksi. Ja sit mä tuun illalla himaa ja on silleen, no nyt mä tein ne kaksi juttu. Saat sä olla Jyväskylässä enemmän Aleksi Lehikoinen kuin täällä? No en mä siitä tiiä, kun tiedät sä, ehkä Lande ja Stadi ero niinku on iso silleen julkiskulttuuris, kun täällä kaikki näkee julkikse, niin ainakin on välitä, kun niitä näkee joka päivä. Mutta niin Jyväskylässä, jos mä menen tai missä vaan muualla Lande, niin alkaa ihan kauhean kuhina, kun en enää koskaan ketään. Mm. En mäkään ikinä olisi nähnyt ketään, jos kortepuhes yhtäkin olisi tiedä, että se elastinen vaan rullannut ohi, niin olisi ollut se, mitä hittoo, äijä tietis, mitä täällä tapahtuu, tulkaa tänne, tietis, se sekoilu. Mutta sen mä tajusin, mä olin kuvaa kaksovisen videos kattal, ja se oli pikkupoikia katto kaukaa, kun mä söin ruokaa tauolla. Sanoin, kun katsoi pitkään 100 metrin päästä, sanoin, että äijät, mitä haluatte? Sanoin, että no me mietin, saataisiko me kuvaa. Sanoin, saatte, ja ne tuli. Niin se poika sanoo mulle, se oli ehkä 90-vuotias, sanoi, että joo, että äiti on sanonut, että ei saa mennä häiritsemään sit ketään tyyppejä, jos ne on niinku syömässä tälleen. Ja mä tajusin silleen, että niin nää saa julkiskasvatuksen täällä. Mm. Ja Jyväskylässä on silleen, että mä syön tälleen isänpäivänä, tiedätkö, raflassa tälleen itseksi ja sen on perhe vieressä. Ja mä menen käymään kaupassa, kun mä tuun mun autolle, niin se iskä on ottamassa lapsista kuvaa mun auto eessä. Ymmärrätkö, mitä mä meinaan? Sit toi on se ero, että sanoisin jopa, että täällä mä ehkä saa olla enemmän silleen rauhasilmaa, että jengi tulee häiriköimään vielä siellä, koska se on niille uusi juttu, minkäkaan ei osaa vältsiä niin kuin olla. Mut sit silti mä valitsen ne muut Jyväskylän puolet silleen mieluummin. Mm. Joo, toi on kyllä interessantti, että niinku, sitten tossa ehkä just näkyy se, että kun räpissä menee tarpeeksi syvälle, että kun se on vaan sitä räppiräppiä, niin sitten sille ei ole enää hirveästi väliä, missä se tapahtuu, koska sitten se kulttuuri alkaa olla niin saman niin kuin sävyinen. Silloin kun tänne just oli hauska Shirley Karvinen, mä olin se haastiksessa,
niin se sanoi, että 10 vuotta sitten, kun muutti stadiin, niin piti häpeillä sitä, että on Jyväskylässä. Niin se oli mulle silleen, että äijä, tiedätkö, että pakko myöntää, että sä oot kyllä tehnyt vittuun coolin mestan Jyväskylä. Mä olin vaan silleen, että jes, että kiitos, että eiks niin, koska nyt se on eri. Kun mä tulin tänne, niin miten tää Jyväskylä heinähousu räppäri. Mutta ainakin, en tiedä muista, Shirley sanoi, että muutkin jutut, se, niin kuin, että se vaikuttaa, mutta ainakin räppiissä en mä tiedä. Että jos yksi räppäri tulee ja mä sanon sulle, kuka vaan sanoo sulle, että me sainattiin tää äijä, tää on Jyväskylässä, niin okei. Okay. No minkälainen äijä tää on? Koska jengi tietää jo, me ollaan tekijöitä. Mutta joo, räppi on ollut myös siisti siinä, että siinä on ollut aina semmoinen, niin kuin, mä en tiedä muista, että se 2000-luvun alussa, silloin kun Fintelikäs lähti ja sitten alkoi tulla niin kuin paljon erilaisia suomi-rap-asioita, niin sitten oli muun muassa toi Tulenkantajat Rovaniemeltä. Joo. Ne oli Rollofunk ja kaikki se, että, niin kuin, että täällä on ollut se niin kuin synnyin, se, tai räppäyksessä on ollut se synnyin, koska eihän iskelmässä näy, mistä se tehdään. Että niinku, et sitten rapissa on ollut aina tämä niinku, kotikaupunkijuttu ja muuten, ja sitten musta tuntuu, että se on varsinkin Junnulle avannut, että Tampereella on tämmöinen meininki, Jyväskylässä on tämmöinen, Turku meininki, Pohjois-Suomi, bla bla bla, että se on ollut tosi siisti. Hei, tämä on ollut vuosia projektissa, mulla on puhuttu tästä varmaan 3 vuotta, että sä tuut ohjelmaan vieraaksi. Siis oli toivottavasti oli hyvä, mutta pitää sanoa, että mä en ole varmaan nukkunut 2 viikkoa ja silleen mun silmäpussit on niin sairaat. Ollut tässä hullu puristussahan nämä biisit tehty ja videot tehty ja kaikki tehty ja sitten vielä piti tehdä Roopeen synttärit ja vielä toi eka keikka Jänskäs ja muut ja nyt mä tulin, ajoin tänne ja tein tämän median, niin mä sanon suoraan, kun mä menen tästä himaa, rupeen vaan nukkumaan. Monta keikkaa kesällä? Varmaan joku 20 jotain, ei ihan hirveästi silleen, vähän chillimmin, vähän chillimmin. Mut nyt alkaa. Joo, joo. Ja perjantaina Allas. Joo, perjantaina Allas Sea Pool. Okei, joskus mä harvoin annan tässä ohjelmassa tilaa PR:lle ja puffaukselle, mutta nyt jos joku kuuli, niin perjantaina on gettomassa Allaksen lippu ehkä vielä saatavilla. Yes, sir. Haluatko vielä puffata jotain muuta? Ei. Kiitos tästä hetkestä. Ja oli oikein hauskaa jutella räppistä ja muista asioista ja toivottavasti kukaan ei cancellaa mua nyt tämän jakson jälkeen. Kiitos. Kiitos paljon, äijä.